Noin, ja ole hyvä, Erkki. Joo, kiitos. Mulla katosi nyt täysin kaikki Teams-vermeet täältä. No niin, nyt tuli väärä näyttö jaossa ilmeisemminkin äsken. Nyt varmaankin näkyy. Kyllä, nyt näkyy. Jees, mä otan vielä videon pois päältä. Sekin meni varmaan pimeäksi. Joo, meni. Hyvä. Joo, eli kovasti mietittiin, mitä tänään teille tuodaan esiin. Ja nyt kun nämä luomumarkkinat on aika haastavassa tilanteessa, että perusviljojen hinta on mitä on, ja sitten myöskin meidän luomukotieläintilat rupeaa olemaan aika niin kuin tällaisia itsenäisiä ja tietyllä tavalla se yhteistyö on maksimoitu ja niin edespäin, niin sitten vähän niitä muita, että oli sitten kotieläintilana tai kasvitilana, niin tässä on semmoisia kasvimahdollisuuksia, joilla voi tehdä sitten myöskin tulosta, jos on niin kuin mahdollisuuksia. Ja osa näistä toimii myöskin sitten jopa siellä rehukasveina, jos ei elintarvikelaatu esimerkiksi tule. Eli näillä voidaan myöskin viljellä sitten ihan rehukäyttöön. Ja tosiaan niin minä ja Luokakallion Jari ollaan koottu tällaisia vähän erikoiskasveja kukin omalta taholtamme. Ja nyt niitä tuodaan sitten tässä eteenpäin. Eli käydään lävitse tämmöinen virallinen sertifioitu luomusiementuotanto. Sitten käydään vähän syysrypsiä silleen nopsasti katsomassa. Se on noussut aika monessa koulutuksessa jo muutenkin esiin, mutta se on kuitenkin varteen otettava meidän alueella tämmöiseksi erikoiskasviksi. Sitten öljyhamppua, kuminaa, öljypellavaa, tattaria, kvinoaa ja sitten vähän semmoinen nopea katsaus, mitä muuta voisi olla. No oikeastaan se, että miksi valitaan erikoisempi kasvi, niin se voi olla esimerkiksi syysrypsi tai öljypellava voi olla jopa sopimustuotantoa sen luomukotieläintilan kanssa. Ja toisaalta sitten tiettyihin tuotteisiin on helppo saada myöskin yhteistyötaho, jos esimerkiksi virallista siementuotantoa ajattelee, niin pakkaamon kanssa. Ja kun erilaisia lohkoja on olemassa, niin tiloilla, niin näistä voi löytyä niin kuin sellaisia mahdollisuuksia sinne viljelykiertoon erilaisille lohkoille myöskin. Ja jos ajatellaan esimerkiksi jotain piensiementen tuottamista, niin jopa raiviopellot soveltuu siihen varsin hyvin, missä ei ole rikkoja vielä ihan kauheasti kerinyt tulemaan. Ja tätä kautta saadaan sitten monimuotoisuutta mahdollisesti sinne viljelykiertoon ja toisaalta sitten erikoiskasveilla on yleensä myöskin semmoista tasapainottavaa roolia siinä kasvitautien ja tuholaisten suhteen. Toki monet niistä on herkkiä myöskin omanlaisillensa kasvitaudeille ja niin edespäin, mutta niistä voi saada ihan mukavan virikkeen sinne. Ja ennen kaikkea aika moni erikoiskasvi on niin kuin hyvä siinä maan rakenteen hoitamisessa ja sen maan biologian hoitamisessa. Se ehkä tärkein syy, minkä takia näitä erikoiskasveja voi ottaa, niin se kannattavuus on aika paljon parempi kuin sitten peruskaurassa, mutta toki kasvukaudesta riippuen niin, ja toisaalta myös osaltaan markkinoistakin, niin ne riskit myös voi olla suuremmat. Sitten se, mikä on monesti viljelijöitä ruvennut kiinnostamaan, niin se uuden oppiminen ja tietyllä tavalla haasteellisuus, joka tulee näiden mukana, eli se oman ammattitaidon kehittäminen, niin ne nousee yllättävän isoon arvoonsa. Sitten meillä on
markkinoita olemassa, jotka kasvaa tällä hetkellä tosi valtavasti. Luomu on tietysti yksi niistä jo itsessään, mutta toisaalta niin kun jos ajatellaan luomukauratilannetta, niin ei nyt välttämättä näy ihan heti hinnan nousua jälleen siinä kauran hinnassa, vaan kyllä se rämpii siellä 200 ja 250 euron välissä todennäköisesti. Huippulaatuisesta kaurasta voi saada paremmankin hinnan kyllä, mutta vaatii sitten jo huomattavasti enemmän onnistumista ja ennen kaikkea sitä satomäärää myöskin, eli puhutaan sitten jo rekkalasteista. Mutta se, että mikä näissä erikoiskasveissa on, niin ne on yleensä gluteenittomia ja sitten niillä on tällaisia superfood-ominaisuuksia, jotka valtaa markkinoita koko ajan enemmän ja enemmän. Tuossa on nyt tuommoinen kaavio siitä, että mitä on niin sanotusti milläkin tuotteella hinta tonnilta ja noin satoarvio ja siitä saadut eurot sitten hehtaarilta, niin erikoiskasveissa tulee kyllä esiin se, että mitä erikoisempi se on, niin yleensä se euro per hehtaarikin on myöskin omanlaisensa. Toki kustannuksia tulee sitten siemenistä ja varsinkin jos mennään sitten erikoiskasvipuolelle, niin siellä on tällaiset viljelytekniikat ja marja hedelmäpuolella, niin ne perustamiset niin on 10 000 euroa per hehtaari. Eli siellä on sitten muitakin kuluja aika paljon. Mutta tuo vaan tuollainen vähän ajatusten herättelijä tässä vaiheessa. Mennään sinne luomusiementuotantoon katsomaan. Ja tuossa on muutamat kuvatkin siementuotannosta. Siinä on Nata-pelto ylhäällä ja sitten on Alsike-apila, joka on kohtuu sinänsä niin kuin helppoja siemeneksi tuottaa. Ja tuolla näkyy myöskin nuo mehiläispöntöt, eli Alsike-apilasta saadaan sitten vielä tällaista bioversiteettiä ja mahdollisesti sitä hunajan tuotantoa sivutuotteena ja molemmat hyötyy hyvästä Alsike-apilapellosta. Se, mikä luomusiementuotantoon ajaa, niin tällä hetkellä näyttää siltä, että uusi luomuasetus astuu voimaan ensi vuoden alusta, joka tarkoittaa sitä, että yhä enemmän pitää luomutilojen käyttää luomusiementä. Ja meillä on tällä hetkellä aika iso takamatka osalta tuotteista. Sanotaan ne, että mikä ei ole takamatkalla, niin meillä on kauraa sertisiemenenä luomussa saatavissa aika hyvin ja useasta eri lajikkeesta. Sitä käytännössä pakkaa, mutta ei enää halua itsellensä lisää tuotantoon. Sitten piensiemenistä niin puna-apila ja timotei on sellaiset, joista on aika paljon. Mutta sielläkin on sitten taas vähän erilaisia lajikkeita olemassa, joihin mahdollisesti olisi tarvetta saada. Eli löytyy aika laaja skaala kuitenkin näitä tuotteita ja kaura on se selkeästi sellainen, joka ei tällä hetkellä vedä sielläkään. Mutta kaikessa muusta on käytännössä pula ja tietysti kaurakin voi olla mahdollista riippuen siitä, että kuka on pakkaamona, kenen kanssa tekee sitä yhteistyötä. Mutta se, että pääsee luomusiementuotantoon mukaan, niin tarkoittaa ensinnäkin sitä, että tilan käytännössä pitää olla hukkakauraton. Eli siellä vipupalvelun lohkolistoilla ei saa olla yhdelläkään lohkolla merkintää hukkakaurasta. Pieniä poikkeuksia on, mutta siihen kannattaa pyrkiä, että kaikki olisivat pois merkinnöistä, niin silloin on niin kuin hyvä ja varma asetelma siihen, että ei tule turhia ylläreitä. Niitä voi siltikin tulla kuitenkin. Pakkaamoita löytyy meidän alueelta. Niitä voi löytyä myöskin yllättävän kaukaakin, eli osa pakkaamoista hakee jopa tämmöisiä satelliittitiloja itsellensä kauempaa satojen kilometrien päästäkin ja on valmis maksamaan siitä vähän ekstraa, jotta saa varmistettua tiettyjä tuotteita omaan valikoimaansa. Se, mikä on
mihin on kiinnitettävä huomioon, niin ihan samalla lailla kuin mihin tahansa viljelyssä, niin se lajien ja lajikkeiden sopivuus niille omille pelloille. Eli härkäpavunulle ei laiteta niitä eloperäiselle maalle, vaan laitetaan ne sinne kovemmille ja lämpöisimmille maille. Niin nämä on tällaisia asioita, mitä pitää huomioida myöskin, kun sieltä pakkaamolta tarjotaan niitä kantasiemellä perustettavia kasvustoja. Oma kuivuri ja puimuri on varsin hyvä ratkaisu. Toki tässäkin niin on eroja, että osa pakkaamoista jopa läheltä, jos sattuu olemaan, niin käy puimassa ja kuivaakin tavarat, mutta noin, jos itse haluaa tehdä asioita eikä onnistu se yhteistyöasioissa, niin silloin noi on siellä tavallaan vaatimuksina myöskin. Rikkakasvit on yksi tärkeä asia, eli monivuotisia rikkakasveja ei saisi olla. Ja varsinkin sitten noissa heinän siemenissä, niin semmoinen kuin juolavehnä niin on hyvin haastava ja hevon hierakka esimerkiksi, että niitä ei tahdo saada puhdistettua sieltä pois kovinkaan helposti. Ja siitä tulee sitten lisäkustannuksia myöskin pakkaamoille ja sitä kautta se saatu tilitys kärsii myös viljelijän kukkaroon. Sitten tulee tällaisia välivuosia ja turvaetäisyyksiä, eli jos on paljon ollut nurmella peltoja, niin sitten tämä nurmen siementuotannot niin on vähän sellainen, että siellä kannattaa viljaa viljellä muutama vuosi ennen kuin niitä laittaa, jotta saa varmistettua sen, ettei siellä ole mitään aikaisempia lajikkeita sitten sekaamassa ja sitä kautta ei tule hylkyjä. Ja oikeastaan se, kelle luomusiementuotanto sopii, niin käytännössä pitää olla aika tarkka ja hyvä viljelijä ja ne viljelytekniikat kunnossa, että pellot hyvässä kunnossa kaiken kaikkiaan, lannoitteet, hivenet on kunnossa ja sitten se rikkakasvien torjunta on onnistunut. Niin silloin on hyvät edellytykset jatkaa ja aloittaa luomusiementuotantoa. Syysrypsin nostin tähän sen takia, että kun mietitään niitä yhteistyötilojenkin kasveja, niin tämä on kuitenkin sellainen, josta meillä on rypsistä pula jonkin verran koko ajan. Sitä menee niin sanotusti kotieläinpuolelle, mutta siitä on myöskin pula elintarvikesektorilla. Ja sitä on myöskin pula sitten tuolla teollisuuden rehuvalmistuksessa. Eli tämä on varsin mielenkiintoinen kasvi ja luomuun mun mielestä hyvin sopiva. Onnistumiset ei välttämättä tule joka vuosi, mutta sitten kun tulee, niin se yleensä palkitsee aika hyvin. Ja vaikka se ei onnistuiskaan, eli talvehtiminen on se yleisin riski siinä syysrypsin viljelyssä, niin se on kuitenkin hyvä esikasvi seuraavalle kasville, eli se varaa hyvinkin ravinteita juureensa ja tuo sen talviaikaisen kasvipeitteisyyden ja aktivoimaan biologiaa ja kaikkea muuta positiivista. Ja minkä takia syysrypsi, niin se on se laadukkain tuote. Sitten syysrapsikin on mahdollista ja siinäkin on ihan onnistumisia tullut Etelä-Pohjanmaalla, mutta sen elintarvikelaatu ei ole riittävä suurimmalle osalle meidän puristamoista. Myöskään, jos ajattelee vientiä, niin ei välttämättä rapsi ole se paras vaihtoehto, vaan rypsi nimenomaan. Syysrypsi sopii myöskin luomuun sen puitteissa, että se mahdollistaa tämän kesannoinnin nurmen jälkeen ja sitten kohtuuhalpa siemen ja ravinteita tarvii toki sinne, mutta jopa hyvällä viherlannoituksella niin saadaan hyviä satoja aikaiseksi. Mutta ennen kaikkea se kesän nurmen päättäminen, niin siinä saadaan rikkoja torjuttua ja syysrypsimaathan on tosi peittäviä syksyllä, eli ei siellä rikkoja juurikaan pääse olemaan samaan aikaan.
joten siinä mielessä taistelee rikkoja vastaan. Ja sama tapahtuu myöskin keväällä, jos talvehtiminen on onnistunut. Tuossa yläkuvassa niin on tuommoiset perunapenkkimäiset, matalat sellaiset, niin harjuihin kylvetty, ja toi on keväällä otettu kuva, kun on ruvennut jo vihertää ja kasvamaan, ja tuosta tuli tosi hyvä sato, että lähemmäksi 3 tonnia hehtaarilta, vaikka se tuossa näyttää vähän tuollaiselta aukkoiselta ynnä muuta, mutta se oli varsin hyvä pelto sitten loppujen lopuksi. Vientiin porukka on kärännyt konteissa juurikin syysrypsiä, useita kontillisia Saksaan, jossa sen markkinat on aivan huimat. Eli saksalaiset öljypuristamot tilittää jopa 900 euroa tonni syysrypsistä. Eli tässä on jo sitten niin kuin luomumaitotilallekin sellainen kysymys, että jos on mahdollisuutta viljelykiertoon ottaa, niin voisiko tällä saada vähän tiliä tehtyä, jolla voi ostaa sitten vaikka härkäpapua jostain itsellensä ruokintaan. Se ongelma näissä on, että vain 5 vuoden välein niin sanotusti samaan peltoon voi laittaa. Sitten jos tulee muuten kysymyksiä ynnä muuta, niin sinne chattiin voi laittaa niitä ja sitten otetaan tuolla lopuksi kyssärit, että pistäkää kysymykset talteen, niin päästään eteenpäin tässä myöskin silleen tehokkaasti. Öljyhamppu on sellainen, jota pikkuhiljaa niin kuin aina nostaa päätänsä ja yhä enemmän viljellään ja niin edespäin. Ja meillä on nyt Suomeen tullut hyviä jalostamoita siihen, että öljyhampua käytetään hyvin laajalti elintarvikkeeksi, öljyksi, siemeniksi, rouheiksi. Ja tämä on vähän tällaista superfoodia sitten kaiken kaikkiaan, josta porukka maksaa tällä hetkellä tosi hyvin. Eli kilohinta siellä pussitettuna tai jalostettuna niin on 10 euroa kilo suurin piirtein. Ja myöskin hamppu soveltuu eläinten rehuksi jossain määrin, että varsinkin kanoille niin olisi hyvää tavaraa. Mutta sitten se, mikä on tässä tullut öljyhampulla, niin lisäksi niin kosmetiikkatuotteet on sellainen, missä käytetään öljyhampun öljyä kovastikin. Eli tällä löytyy niin kuin moninaiset mahdollisuudet ja senpä takia näitä on nyt Suomeen jatkojalostajia tullut aika paljonkin. Öljyhamppu on ihan varteenotettava kasvi meidänkin alueella viljeltäväksi ja se on vaan huomioitava, että maa on mieluummin multava kuin savinen, johon isketään öljyhamppu. pH pitäisi olla 6 päälle. Ja se, että varaudutaan siihen, että puinti on aika myöhään ja voi olla jopa vähän haastavissa olosuhteissa. Ja se maan rakenne on aika tärkeä siitä, että saadaan se hyvä kasvusto aikaiseksi, varsinkin kun nämä meidän kasvukaudet näyttää olevan vähän haastavia kosteuden ynnä muun puitteissa. Niin ja öljyhampu tarvitsee nimenomaan sitä kosteutta, mutta ei liikaa märkyyttä missään nimessä kestä myöskään. Öljyhampu on myös ravinnesyöppö, eli sitä saa kyllä lannoittaa aika reilusti, jos meinaa saada hyviä satoja. Ja ainoa oikeastaan niin rajoite on siihen, että öljykasvien kanssa ei sovi perättäiseen viljelykiertoon. Ei ole möhöjuuririskiä, mutta siellä on muita sitten tällaisia hometauteja, jotka saattaa näissä kasvustoissa viihtyä vähän liiankin hyvin. Finola on ainoa hyväksytty tukikelpoinen lajike meillä tällä hetkellä. Siellä on muutamia maatiaisia, jotka varmaan jossain kohtaa tulee myöskin tälle listalle ehkä. Mutta se, että tämä kylvösiemenen hinta on öljyhampulle aika kova, että jos ajatellaan tuolla syysrypsin on noin
50 tai 140-60 euroa riippuen vähän siemenestä niin per hehtaarikustannus, niin täällä mennään vähän toisenlaisiin lukemiin sitten kuitenkin. Että hinta sille kylvösiemenelle on aika kova. Ja sadosta saatu hinta on sitten 1-2 euroa kilo, riippuen vähän siitä, että mikä on se yleinen satotaso sinä vuonna ollut, kun päästään puimaan. Pakkaskestävyys on kohtuu hyvä hampulla, ja sen lisäksi mitä pitää huomioida sitten tuossa viljelytekniikassa, niin puimurin kunto, eli puimurin terät ja silppuri pitää olla tosi hyvässä kunnossa, kun tuossa kuvassakin näkyy nyt puimuri kasvustossa, niin toi on melkoista massaa, mitä joutuu sinne puimuriin syöttämään, joten tässä on niin kuin palovaaralle riski ynnä muuta, että jos on vähänkin tylsiä kohtia jossain, niin se lähtee heti kieputtamaan, koska tämä on hyvin kuitusta tavaraa. Ja sen lisäksi sitten, jotta saadaan se hyvä elintarvikelaatu, niin pitää olla hyvä ja huolellinen kuivaus, koska homehtumisriskejä on olemassa, varsinkin jos joutuu vähänkin pidempään seisottaa siilossa tavaraa. Mutta varsin hyvä niin kun maan rakenteen parantaja ja aktivoija tällaisia mykoritsasieniä ynnä muuta ajatellen. Että siinä mielessä ja markkinoita löytyy tällä hetkellä usean eri toimijan kautta myöskin öljyhampulle. Ja toihan on aika hyvää kuiviketta myöskin sitten kotieläinpuolelle, mitä tuota silppua tulee, että siinä on ainakin kuitua ja sitä kautta sitten kyllä imukykyä myöskin. Kuminasta ei ole ihan kauheasti sanottavaa, mutta sen verran, että se on yksi oikeastaan niin kuin parhaita rahakasveja luomussa, jossa onnistuu. Mutta se mikä siinä on ongelmana, että hyvin haastava viljeltävä. Mulla on nyt tässä 4 vuoden sisällä useita erilaisia kokeiluja ollut kuminan suhteen asiakkaitteni kanssa ja vielä kertaakaan me ei olla saatu satoa puitua, että hyvin haastava ja alueelliset erot on tosi suuria siihen, että kuinka esimerkiksi kuminakoi näkyy ja niin edespäin. Mut luomussa perustaminen käytännössä sinne harvan härkäpavun tai herneen alle sellaiselle lohkolle, jossa ei ole rikkakasveja. Eli juolavehnät, ohrakkeet, valvatit kyllä pääsee tosi valloillensa, jos kuminalla pellossa niitä on. Et ei mitään peittävyyttä eikä taistelua niitä vastaan ole muuta kuin murskain siinä kohtaa, kun ne pääsee päälle. Kuminakoi on mahdollista torjua biologisesti, mutta sekin kustannus sitten on olemassa ja aika moni on todennut, että jos se tulee, niin ei pysty niin paljon ruiskuttamaan ja monellakaan luomutilalla ei enää ruiskuja edes ole, että sitten täytyy urakoitsijaa ja se on ehkä vähän semmoinen, vähän myöskin moni kokee sen tällaisena luomuidentiteetin vastaisena, että käydään ruiskun kanssa, vaikka on biologisista aineista kyse, niin ruiskuttelemassa. Öljypellava. Tämä pikkuhiljaa lisääntyy meidän alueella ja jos ajatellaan nyt sitten Kurikkaa, niin siinähän on olemassa linsiidi aika lähelläkin, mihinkä saisi öljypellavaa käydä kippaamassa, mutta erittäin haastava myöskin kasvina luomuun. Kasvukausi on ensinnäkin todella pitkä, käytännössä pisin tähän mennessä olevista kasveista, ja kylvö pitää onnistua siellä
toukokuun alussa ja sitten puidaan viimeisten joukossa ja aika monesti se menee sinne lokakuulle. Lannoituksen suhteen myöskin haastavaa, että tälle ei sovi sitten apilanurmet esikasviksi, koska niissä on liikaa typpeä ja sitten tulee liian rehevää öljypellavaa kasvusto, joka ei ikinä tulennu, vaan kukkii ja kukkii ja kukkii ja sitten se on täysin mahdoton käydä korjaamassa talteen. Eli typpi niukoille maille on hyvä laittaa öljypellava. Öljypellava onneksi kestää kylmää niin alkuvuodesta kuin loppuvuodesta tai kasvukaudesta. Ja viljelykierrossa niin perunat ja öljykasvit on sellaiset, joiden kanssa ei kannata peräkkäin viljellä kumpaankaan suuntaan. Eli siellä on yhteisiä kasvitauteja sen verran. Myöskin jälleen kerran tulee esiin se, että rikkakasvien kanssa pitää olla hyvinkin varovainen, eli lohkolla ei saisi niitä olla. Ja jos on, niin aika nopeasti mennään tilanteeseen, että kasvusto on murskattava ennen kuin sitä pystyy edes puimaan. Eli tosi huono kilpailemaan rikkakasveja vastaan. Toki sitten tietyillä aluskasveilla tätä voidaan vähän helpottaa tai seosviljelyllä esimerkiksi. Öljypellava on onnistuneesti viljelty esimerkiksi kevätrypsin kanssa. Otettu sieltä myöhäinen kevätrypsi ja toisaalta myöskin sitten härkäpapu voisi olla sellainen, jonka kanssa onnistuu, jota nyt on tuolla Etelä-Suomessa jonkin verran kokeiltukin. Ja jälleen kerran sitten öljypellavakaan ei ole kauhean helppo puitava, koska samanlailla kuin öljyhamppu, niin ne erään sukulaisinaan on näitä kuitukasveja, eli kuitupellavaa ja kuituhamppua, jolloin myöskin öljypellavan korsi on aika kuituinen ja säikeinen ja hyvin haastava katkaista. Eli puimurissa pitää olla terät kunnossa ja muutenkin niin se syyskesän syksyn paras päivä kannattaa uhrata kyllä öljypellavan puintiin, jos vaan sellainen vielä tulee siellä loppuvaiheessa. Ja sitten puimurissa säädöt kohdillaan, koska tuolla on todella pieni siemen siellä sylkyssä, mikä muodostuu tuosta kukkasesta sitten. Hyvä kysyntä elintarvikkeena öljypellavalle. Siitä löytyy useita erilaisia elintarvikejalostajia. Myöskin ihan menee jyvänä tai siemenenä pussitettuna superfoodia ja niin edespäin, rouheita tehdään ja niin edespäin. Ja sitten meillä on Etelä-Pohjanmaallakin niin viljelty öljypellavaa ihan tällaisena terveysrehuna nauroille. Ja Essi voi sitten jossain kohtaa, jos joku haluaa tietää, niin kertoa, että mitä se tekee nauroilla sitten. Mutta sitten viljelykierrossa niin 3 vuotta väliä pitäisi olla myöskin, että ei ihan peräkkäiseen viljelyyn sovellu. Ja peltolohkoista vielä voi mainita senkin verran, että sellaiset metsän reunat on hyvin haastavia, missä on varjoa ja viileyttä, niin öljypellavan tasaiselle tulentumiselle. Eli pitäisi olla lämpöiset, auringonpaisteiset pellot, joissa ei ole varjokohtia, ja maan rakenne pitäisi olla suurin piirtein tasalaatuinen myöskin. Ja se mikroilmasto, joka sillä aukealla on, niin olla vähän tämmöinen lauhanpuoleinen mieluummin. Ja tattari. Eli jos ajatellaan niin kuin tuossakin nyt öljypellavaa, hamppuakin jopa, tattaria, niin nämä on kuitenkin vanhoja suomalaisia kasveja oikeastaan kaikkikin tässä listalla, mitä mulla tulee. Eli näitä on viljelty Suomessa jo aikoja sitten, eli siinä mielessä niin kuin
ei pitäisi olla ihan mahdottomia viljeltyjä, jos meidän esi-isämmekin on näitä pystyneet viljelemään. Tattari kuitenkin niin on kaiken kaikkiaan niin kuin vaatimaton viljelykasvi. Ja siitä tulee tosi kaunis, nätti kukka ja kasvusto, kun se pääsee liikkeelle vihdoinkin ja kukkii. Ja myöskään ei tarvitse hurjaa lannoitusta ja satotasot on siellä 500-1000 kilon välissä hehtaarille näissä Etelä-Pohjanmaan alueilla, missä on viljelty tattaria. Tuossa nyt oikeastaan kasvustosta, missä puimuri menee, niin näkee myöskin sen, että tattarin ei tarvitse olla täysin tulentunutta kokonaisuutena, että se menee puimuriin ja siitä saa hyvän sadon. Eli vähän täälläkin se, että se on hallanarka. Se hallanarkuus ei vaikuta enää tuolla syksyllä niinkään. Päinvastoin se voi olla jopa positiivinen asia, mutta se keväthalla on erittäin tappava ja vie satotasoa paljon alaspäin. Jotenka kylvö käytännössä meidän alueella on kesäkuun puolella. Ja rikkatorjunnan kannalta niin tattari on ehkä helpoimpia kasveja luomussa. Se taimettuu suhkot nopeasti, jos se maa on riittävän lämmin ja kosteutta riittää. Ja sitten siitä tulee myöskin aika peittävä kasvusto kaiken kaikkiaan. Ja tällaiset lämpöiset kivennäismaat, vähän rinnemmäiset maat, niin sopii tattarille tosi hyvin. Se, mikä on ongelma tattarissa, on, että siitä ei oikein tahdo saada siementä. Tai siemen on hyvinkin sopimuksen takana, vähän niin kuin tuolla öljyhampulla. Ja käytännössä meillä on Keskisen mylly ainoana toimijana, joka ottaa vastaan tällä hetkellä tattaria. Mutta tattari on sellainen kasvi, jota varmasti pystyisi niin kun pussittamaan itse ja myymään tattarina ja vaikka rekossa tai jossakin tällaisessa piirissä tai paikalliskaupan hyllyllä. Tattari toimii myöskin rehukasvina, eli ei nyt varmaan ole meillä syötetty, koska se on sen verran arvokas, mutta tuossa oli yhdellä isännällä sellainen kasvusto, mikä poimittiin luomulehmien rehuksi, missä oli tattariakin seassa, eli siellä oli rehukuormaa ostettu tuolta eteläisestä Suomesta luomutilalla ja sitä oli vähän sitten jäänyt siiloon ja sieltä tuli sitten tattarin siementä mukaan siihen, millä kylvettiin omalla siemenellä, niin se oli aika jännän näköinen kasvusto kaiken kaikkiaan ja eipä se siellä haitannut. Päinvastoin isäntä oli ihan tyytyväinen, että tuli aika hauskan näköistä viljaa lemmujen eteen. Ja tuollahan on siis tattari on tosi suosittu Baltian maissa ja se on periaatteessa melkein kansalliskasvi siellä. Eli siellä sitä viljellään huomattavasti enemmän kuin täällä meillä pohjoisempana naapurina. Mutta toimisi meilläkin kohtuu hyvin, että se keväthalla on oikeastaan isoin rajoittava tekijä. Sitten mennään sellaiseen kasviin, jota ei Suomessa ole käytännössä milloinkaan ennen viljelty kuin tuolta 90-luvulta. Eli meillä on laajassa viljelyksessä niin Rainingon luomutilalla Lierossa niin kvinoa. Tätä varmasti tulee viljelyyn myöskin lähempään. Lähemmäksi ja lisääntyy, koska tällekin löytyy yhä enemmän näitä ottajia. Eli kvinoa kuuluu siihen superruokapuoleen ja sitä kautta löytyy markkinoita kasvavasti. Ja varsin tämä on vielä gluteeniton, niin kuin oikeastaan nämä kaikki, mitä tässä kohtaa ollaan lueteltu. Niin se lisää sitä markkinaa.
Quinoa on tuollainen hevonhierakan näköinen kasvi, ja se onkin aika läheistä sukua kyseiselle kasville, että siinä mielessä voi olla jopa katsottava vähän tarkempaa, että mitä siellä pellossa kasvaa, jos kauempaa kattelee, että onko se quinoa vai hevohierakkaa. Mutta kyllä sen sitten läheltä erottaa, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin kukka on erinäköinen ja lehdetkin on jokseenkin erinäköiset ja niin edespäin. Se, että miten quinoa meillä lähdettäisiin Etelä-Pohjanmaan alueella viljelemään, niin mun mielestä se on ihan mahdollista, kun vaan kylvä tapahtuu lämpimään maahan ja kesäkuun alku, eli maan pitää olla oikeasti lämmin. Mielellään niitä lohkoja, jotka on lämpöisiä ja jotka on sitten myöskin vähän raskaampia, eli eloperäisille maille en lähtisi kylvämään. Maltillinen lannoitus. Periaatteessa edellisen kasvilta jääneet lannoitustarpeet on riittävät. Tämä luontaisesti kasvaa kuitenkin vuoriston rinteillä korkealla andeilla, jossa ei välttämättä ravinteita ihan hirveästi ole. Mutta jälleen kerran se, mikä on tärkeä valinnassa, on, että rikkakasvit on poissa sieltä pellolta. Tämä rupeaa aika myöhään kukkimaan, että vasta siellä elokuun loppupuolella. Ja siitä noin kuukausi eteenpäin, niin voisi olla kasvustot aikaisintaan puitavina, eli yleensä puinti menee sitten sinne lokakuun alkuun tälläkin kasvilla. Ja tämä on sitten kasvi, mikä kestää jonkin verran sitä kylmää ja muuten kuin siinä maaperässä. Ja varsinkin se lokakuun hallat tekee ihan hyvää, koska se on vähän helpompaa puitavaa sitten kaiken kaikkiaan. Eli tämä kukertaa hienoissa ruskan värissä pellossa syksyllä ja siihen pieni pakkasnipautus, niin se viimeistelee sen kasvuston puintivalmiiksi. Ja ilman sitä hallaa, niin se puinti on aika haasteellista, koska sisältää aika paljon nesteitä ja solunesteitä ja on muutenkin vähän semmoista sitkeää tavaraa, eli se pakkanen on siinä mielessä hyvä puinnin edistäjä. Mutta tämä on ehkä sellainen yksi tulevaisuuden kasvi meidänkin alueella sitten loppujen lopuksi jossain kohtaa, jos näitä erikoisempia ruvetaan hakemaan. Siemenen ja lajikkeen saanti on iso kysymysmerkki, eli jonkin verran siemeniä on saatavissa ja varsinkin sitten, jos saa yhteistyösopparin tuonne Rainingon luomutilalle, joka jatkojalostaa sitten quinoaa, niin sitä kautta sitten ainakin saa siementä. Sitten on semmoinen tosi harvinainen Suomessa viljelty kasvi, mutta se oli jännä, että historiassa on hirssiä, käytännössä siis viljahirssi, niin viljelty Suomessa siis 1800-luvulla asti ja hirssiä on käytetty tuolla Karjalassa esimerkiksi Karjalan piirakkaiden tässä riisin korvikkeena, kun ei riisistä ollut vielä tietoakaan. Eli peruna, lanttu, hirssi on ollut yksi ja niitä, millä on täytetty sitten meidän Karjalan piirakoita. Myöskin Etelä-Suomessa on viljelty historian saatossa hirssiä, mutta sitten se on valitettavasti kadonnut ja meiltä puuttuu ne lajikkeet, jotka olisi tänne ehkä sopivampia. Pääsääntöisesti kasvaa päivän tasaajan tienoilla ja siitä sitten Välimeren ympäristöön. Euroopassakin on paljon. Ja on tällainen C4-kasvi, joka tarkoittaa sitä, että hengittäminen
tällä kasvilla on vähän erinäköinen lehtien kautta kuin mitä sitten normaalilla meidän alueen kasveillamme, ja tämä kuuluu auringonkukan kanssa samoihin heinämäisiin kasveihin, jotka vaatii paljon lämpöä, jotta ne kasvaa, ja sitten ne vaatii myöskin lyhyen päivän, jotta ne kasvaa. Eli siinä mielessä taas se, että ei tarvitse kovin ajoissa kylvää, koska toukokuussa tälle kasville ei käytännössä tapahdu mitään. Ja sitten kun meillä rupeaa yöt pikkuhiljaa pimeneen, niin tämäkin rupeaa kasvaan. Hallalle arka, eli siinä mielessäkin niin myöhäisempi kylvö onnistuu. Ei eloperäisille maille, päinvastoin kivennäismaat, hiekkaset maat voisi olla sellaisia, joissa kasvaa parhaiten. Ja se, mikä on tulevaisuudessa vielä arvoitus, että mistä löytyy lajikkeet, että se millä nyt Suomessa on muutamat luomutilat, esimerkiksi tuolla Etelä-Suomessa on kokeilleet, niin on ollut semmoinen kuin tuntralajike. Ja he ovat saaneet puituakin semmoisia parista sarasta jopa 1000 kiloa hehtaarilta, eli no tietysti hehtaarimäärät ei ole ollut kuin sitä muutamaa hehtaaria per tila. Mutta joka tapauksessa kokeilussa on ollut, ja osa on sanonut, että kyllä se tulee jatkumaan heidän viljelykierrossansa, kun sopivia lohkoja tulee. Siemenen saanti on vähän haastavaa. Käytännössä tuolta Luken kautta on saatu siemeniä sitten. Ja toikin kuva, mikä viime kesänä on käynyt ottamassa, niin on Luken pelloilta Jokioisilta. Ja siinä oli varsin hieno sato tulossa. Myöskin markkinat on semmoinen kysymysmerkki, eli ei ole ainakaan mitään sellaista valmista konseptia, eli joutuu ainakin itse kasvustoa käsittelemään ja satoa käsittelemään siinä mielessä, että ainakin suursäkkeihin pakkaaminen tai mikä se sitten muoto onkin, mutta tämäkin on tällainen gluteeniton ruoka, jota meidänkin perheessä aina kun gluteenitonta leivotaan leipää, niin hirssi on yhtenä meillä siellä aineksena ja sitä kautta kuuluu gluteenittomaan leipontaan yhtenä pääaineena. Olisi ihan mielenkiintoista saada enemmänkin suomalaista tuotantoa kyseisestä kasvista, mutta paljon on vielä kehitettävää tämän suhteen. Eli nämä on näitä nyt tällaisia heittoja tänne esitykseen, joista toinen heitto on soijapapu. Tätäkin on parhaimmillaan Suomessa ollut parisen sataa hehtaaria viljelyksessä ja Ahvenanmaalla ja tuolla sitten Helsingin lähistöllä, Hyvinkään lähistöllä on niitä viljelijöitä, jotka soijapapua viljelee ja pakkaakin jopa omiin pikkupussukoihinsa luomuna. Ja samanlailla kuin tuo hirssi, niin soijakin on lyhyen päivän kasvi. Eli sekin on jalostunut niin, että se tykkää kasvaa mieluummin tuolla päivän tasaajan kohdalla ja Välimeren maisessa ilmastossa ja auringonpaisteessa ja pimeissä öissä kuin sitten täällä valoisassa Pohjolassa. Mutta koko ajan soijapavun viljelyala nousee ja nousee kohti pohjoista. Tällä hetkellä soijaa viljellään Ruotsin eteläisessä osassa ja taitaa Tukholma olla aika lähellä jo, että missä on tällaiset isommat pohjoiset soijapapuviljelyt ja toki sitten meillä Suomessakin. Soijapavun suhteen myöskin sama asia kuin näillä muillakin, eli ja käytännössä aika monella muullakin palkokasvilla, että pitäisi olla riittävän lämmin maa, jotta se lähtee liikkeelle ja kasvaa. Ja
Soijapavussa se hyvä puoli, että se kestää pikkusen pakkasta, mutta se ei saa olla pitkäaikainen pakkasjakso, vaan tällaisia sanotaan lyhyitä aamujan halloja, mitkä voisi juuri ja juuri kestää. pH ja maan rakenne pitää olla tosi hyvässä kunnossa, jotta soijapapu menestyy. Ja oma ympibakteeri kannattaa olla. Se, kun kerran on ympännyt hyvin ja saanut sen bakteerin, mikä soijan kanssa viihtyy maaperään, niin se voi jopa 50 vuotta sitten pysyä siellä, mutta sitä ei löydy luontaisesti Suomesta, koska meillä ei soijapapua ole viljelty. Eli se on aivan eri ympibakteeri kuin mitä on sitten herneellä, härkäpavulla, virnoilla, mailasilla ja niin edespäin. Palkokasvien suhteen samanlainen, eli fosfori ja kali on erittäin tärkeitä ravinteita. Riittävän lämpöisessä maassa, eli maan lämpötilan pitäisi olla koko ajan yli 10 astetta, niin tuottaa itsellensä typen. Jos käy niin, että typpi tai maa on liian viileitä ja typpeä ei ole riittävästi, niin pystyy muodostumaan sinne tämän bakteeritoiminnan kautta, niin sitten tarvii antaa vähän lisätyppejä jollain tasolla. Mutta luomussa se on ehkä vähän haastavaa siinä kohtaa enää. Rikki ja poori hivenlannoitteista on varmistettava myöskin, että niitä on riittävästi maaperässä. Ja sitten tällaiset haastavimmat kasvitaurit, mitä on ehkä mahdollisesti Suomeenkin rantautumassa palkokasvien osalta, niin on myöskin soijapavulla ja sen takia niin ei kyllä perättäiseen viljelyyn herneen ja virnan kanssa suositella eikä välttämättä ollenkaan samaa viljelykiertoon. Sitten on näitä vähän erikoisempia lisää vielä, eli tuossa on sitten tehty tämmöisiä seoksia, mitä tuolla jokioisilla oli viime kesänä nähtävissä, joista korjattiin satoja, jotka oli varsin lupaavia, ja härkäpapu oli aika monessa niissä tällainen lisä. Härkäpapu on siitä mielessä hyvä lisä, koska se on aika pystykasvuinen, se tuo vähän peittävyyttä sinne, ja se ei lakoo samalla tavalla kuin esimerkiksi herne. Mutta tässä voisi olla muitakin kasveja. Kevätrypsi voisi soveltua aika moneen myöskin näistä, jos se vaan viljelykierrollisesti soveltuu ynnä muuta. Mutta tuossa on nyt noita selosteita ja tietysti jokaiseen kohtaan niin joudutaan myöskin miettimään se, että mikä on se siemenmäärä, mitä pitäisi olla härkäpapua ja mitä sitten sitä toista kasvia siellä. Mutta härkäpapu näyttää soveltuvan tosi hyvin seokseen hampun kanssa, hirsin kanssa ja pellavankin kanssa. Ja härkäpavussa on myöskin se hyvä puoli, että se tuottaa pikkusen lisätyppejä tuonne kasvustoon. Pellava ei siitä hyödy onneksi, koska siitä voisi tulla haastava viljeltävä. Mutta sitten esimerkiksi hirssi ja hamppu voivat saada siitä vähän sen verran lisäravinteita, että ne vähän saa lisäpotkua ja satotasoa ylöspäin vielä sen seosviljelyn kautta. Eli käytännössä se, että tarvittaisiin vähän erikoistumista ja tässä oli vaan tämmöinen pieni katsaus, eli meillä on Suomessa niin ehkä arviolta noin 130 kasvia, jota me pystyttäisiin viljelemään tällaisina erikoiskasveina, jolla olisi lisäarvoa sitten elintarvikemarkkinoilla tai sitten muulla teollisuuden sektorilla. Mutta se, että meiltä löytyy kuitenkin tarvetta ja haastetta niin kuin näihin ja sellaisia erikoisravintoloita, erityisryhmiä, niin tulee yhä enemmän tuonne ja sitä kautta sitten markkinat aukeaa.
se on vaan haastava saada tota liikkeelle näitä ja löytää ne markkinat. Et se on se ehkä enemmän ongelma. Mut toisaalta sitten moni näistä kasveista on myös sellaisia, joita pystytään käyttämään sitten eläinten rehuksi, jos se elintarvikelaatu ei esimerkiksi ole riittävä, tai jatkosiemen tuotantoon, eli niistä voi omaa siementä sitten saada, jos se elintarvikelaatu ei ole riittävä. Mutta joka tapauksessa niin markkinoita pikkuhiljaa aukeaa erilaisiin paikkoihin, ja niitä siis mielikuvitus voi olla vain rajana. Ja oikeastaan niihin tuossa kuvissa on niin pietaryrtti, niin toimii väriaineena ja siinäkin on härkäpapua sitten kumppanina tuomassa rikkakasveista suojaa ja vähän typpeä sinne. Eli näitähän on siis monenlaisia yrttikasveja, joita pystytään käyttämään sitten kankaiden värjäykseen, koska tämä tämmöinen luontaisten värien käyttö vaateteollisuudessa niin näyttää nostavan päätänsä myöskin. Ja se luonnonmukaisuus tietyllä tavalla siinäkin, ja mistä me tiedetään, vaikka tulevaisuudessa voisi olla jopa luomuvärit kankaissa, jota luomukankaita ostamme. Sitten tuossa alempana on kuvaa, niin mun omilta pelloilta, niin mulla on tällaisia koeviljelmiä, niin tuossa on yksi maatiaiskauralajike, joka ilman lannoitusta niin, että siellä on nurmi ollut esikasvina, eikä todellakaan mikään apilanurmi, vaan ihan voi sanoa juolavehnänurmi, jota mä oon jyrsinyt moneen kertaan, että mä sain sen kohtuu puhtaaksi ja harannut ja nyppinyt juuret pois, niin kasvoi tuommoinen melkoinen pöheikkö ja korkeimmat yksilöt oli tuollaisia 190 senttiä korkeita siellä, eli se tuotti aivan valtavan vihermassan. Ja nämä maatiaiset on sellainen, joka on varmasti tulevaisuudessa myöskin sellainen, jota kannattaa miettiä sinne omaan viljelyyn, ja veikkaan, että niistäkin tulee vielä jossain kohtaa tällaisia markkinajuttuja. Että 2016 käytiin Kanadassa vierailulla ja tutustumassa tiloihin ja kauppojen hyllyihinkin samalla reissulla, ja siellä oli yhdellä kauppaketjulla tällainen paikallisista maatiaisviljoista tehdyt elintarvikkeet omalla hyllyllänsä. Kaikki oli käytännössä luomua ja maatiaista. Ja sieltä oli niin kuin, maissilastuista sipseihin ja kaikki mahdolliset siinä välissä niin löytyi maatiaislajikkeina. Eli tässä on niin kuin yksi semmoinen vaihtoehto, ja näistä voi löytyä niin kuin rehuntuotantoonkin mielenkiintoisia kasveja kaiken kaikkiaan. Jees, oikeastaan tuossa on mun esitys, ja sitten kun mennään erikoiskasvituotantoon, niin tuo kuvat on siinä mielessä otin tuohon, että meillä on sitten tämä agriforestry, mikä näyttää nousemaan, eli metsäpeltoviljely, niin koko ajan enemmän ja enemmän myöskin Suomessa, ja meillä se on yksi sellainen ehkä tulevaisuuden suunta myöskin tähän omaan viljelyynsä. Jees, kiitoksia. Kiitos Erkki. Oli oikein mielenkiintoinen esitys. Onko kuinka kysymyksiä, kommentteja tässä kohtaa erikoiskasveista? No Reijo täällä huutelisi tuosta tattarista, sillä on tietynlainen historia. Täällä Jalasjärvellä 90-luvun alkupuolella, kun mäkin nämä hommat aloitin 92, niin meillä oli sellainen projekti, jossa oikeastaan se oli niin kuin keliaakiaan ja ruoka-allergioihin liittyvää kuviota, jossa tuolla tattarilla oli tietynlainen rooli.
ja sitä viljeltiin koemuotoisesti useammassakin paikassa. Ja silloin siihen aikaan kehiteltiin sitten tuon Taivalkosken myllyn kanssa muistaakseni myös sitten, tai oltiin jostakin hakemassa laitteita, koska se kuoriminenhan siinä oli myös yksi semmoinen aika ongelmallinen sen jyvän takia, tai no niin, siemenen takia sanotaanko siemeneksi mieluummin, eli se muoto aiheutti sen, että se kuoriminen oli vähän hankalaa, ja kun siitä piti oli siihen aikaan ainakin saada niin kuin kaikki kuori pois, että se olisi käynyt niin kuin allergikkojenkin ruokavalio on sillä tavalla, että se olisi ollut puhdasta. Mikähän nykyään mahtaa olla tilanne tattarin käytölle? Noin niin kuin, en tarkoita pelkästään luomua, vaan onko sitä muualla? Onko sulla Erkki jotakin havaintoa tuosta asiasta? Tämä meidän projekti niin kuin se oli niin kuin vähän niin kuin tuli tikku, että leimahtaa ja palaa aikansa ja sitten sammuu. Niin. Joo, te olitte ehkä 20 vuotta liian aikaisessa tai jotakin. Että. Aha. Mä sanoisin, että ehkä silloin ei aika ollut vielä ihan valmis siihen, että mä veikkaisin, että nyt voisi olla jopa parempi aika, koska kyllä tämä gluteeniton ruokavalio niin yhä enemmän tulee esiin. Jos mä ajattelen ihan omia lähipiiriäni, niin tosi moni on joutunut siirtymään gluteenittomaan ruokavalioon niin kuin erilaisten suolisto-ongelmien takia. Niin nämä nousee vaan yhä enemmän ja meilläkin vaimo tykkää tehdä leipää ja sitten tehdään sitä myös muille, niin siellä on myöskin tämä gluteeniton leipä, jonka tattari on siis aivan erinomainen. Se tattarin saanti vaan Suomessa on niin kuin luomuna tosi haastava tällä hetkellä, että sitä ei kovin helposti tahdo löytyä. Mutta tuohon kuoriminen, joo, kyllä on yksi prosessi tuossa ja on tietyllä tavalla haasteellinen, mutta mä törmäsin Virossa tällaiseen tattariin, joka on siellä niinku tuore tattarina. Eli se on vähän ehkä heikommin sitten, mä en oikein tiedä sitä prosessia, mutta ilmeisesti se on jätetty kosteemmaksi kuivauksessa ja se on tällainen tuore tuote, jota myydään sitten kaupoissa tälleen suurin piirtein päivämäärä paketeissa, eli se ei ole semmoinen peruskuivatuote siinä mielessä, eli menee pilalle jossain aikavälissä ja sitä ei ole käsittääkseni kuorittu, vaan sen on tarkoitus niin, että se liotetaan sitten kotikeittiössä ja siitä saadaan tämmöinen astetta ravinteikkaampi pöpörö aikaiseksi. Ja siellä Virossa onnistuin tuttava perheessäni niin maistamaankin, he olivat hankkineet. Ja kyllä täytyy sanoa, että varsin hyvä tuore puuro siitä tuli niin sanotusti. Mutta mä en ihan tarkalleen tiedä, että miten se on käsitelty. Mutta aika monessa näissä on sitten tietyllä tavalla sitä kuorintaa ja rouhimista ynnä muuta, jos sitä haluaa niin kuin jatkojalostaa, niin tulee, että tarvitaan erikoislaitteita. Että se on ihan totta. Tuleeko muita kommentteja, kysymyksiä? Jees, jos ei, niin jatketaan sitten varmaan näillä tilojen välisillä markkinoilla, niin laitetaan täältä jako päälle. Jees, näkyykö? Jees, kyllä. Kiitoksia. Joo, ei mitään, jatketaan sitten tähän tästä tilojen välisestä kaupasta. Eli siinähän sinänsä niin kuin Etelä-Pohjanmaan alueella on aika pitkätkin perinteet ja on myös sillä lailla, kun ollaan kotieläinvaltainen maakunta, niin on myös paljon ollut sitä maakuntien välistä kaupan tekoa ja on paljon myyty sitten muualta tänne meille päin.
Mutta tosiaan, niin kuin Erkki tuossa sanoi, niin tilanteet on aika lailla muuttunut ja tarpeet on muuttunut, niin puhun sitten siitä näkökulmasta, että mikä tilanne on tällä hetkellä. Ja tosiaan otin tähän nyt vielä vähän kuitenkin tilastoja näistä meidän eläinmääristä, eli tiedetään vähän sitä, että mikä siellä se tausta on ja minkälainen porukka täällä sitä luomurehua meillä tarvitsee. Eli Etelä-Pohjanmaalla on noin 130-140 luomukotieläintilaa, ei ollut ihan vielä niin viimeisintä lukumäärää, mutta tuossa paikkeilla se pyörii. Ja meillä tosiaan oli 29 luomumaitotilaa viime vuonna, ja se on ihan niin kuin valtakunnallisesti katsottuna huomattava määrä. Ja lisäksi on sitten 2 nautatilaa, jotka kasvattaa luomuna ternistä teuraaksi lihanautoja. Ja lisäksi on sitten muutamia luomumaitotiloja, jotka kasvattaa sitten itse nämä heillä syntyvät sonnivasikat myös. Eli se on selkeästi pienempää tämä luomunaudanlihan tuotanto. Sitten on kuitenkin, meillä on 6 luomukananmunan tuottajaa. Siellä on ihan kaikista kokoluokista, on pienemmästä hyvinkin suureen. Ja sitten on 1 luomusianlihan tuottaja, että niitä ei olla sen enempää sitten saatu. Ja määrällisesti eniten on sitten luomulammas ja luomuemolehmätiloja, eli tietää, että siellä sitten se ostoväkirehun tarve on pienempi, että enempi on sitten, koska ruokinta on hyvin karkerehuvaltaista. Ja ensisijaisesti tosiaan kotieläinpuolelta niin Etelä-Pohjanmaa on luomumaitomaakunta, eli kun meillä 19 vuonna oli se noin 2500 luomulypsylehmää, niin seuraavana siellä tulee Pohjois-Pohjanmaa ja Pohjanmaa, joissa oli vaan vähän yli 1000 luomulypsylehmää. Eli puhutaan ihan niin kuin tuplasti niin suurista luomulehmämääristä kuin mitä sitten muissa maakunnissa. Ja tosiaan tyypillistä on se, että nämä meidän luomumaitotilat on tosi isoja, eli keskilehmäluku viime vuonna oli noin 90 lehmää per tila, kun jos ajattelee, että 19 vuonna tuotosseurannan toi keskilehmäluku oli noin 48 lehmää per tila koko Suomessa, kaikki tilat mukaan lukien, että lähes tuplasti isompia kuin mitä muut tilat. Eli lähinnä se, että tietää, että siellä niin kuin on sitä eläinmäärää, joka rehua tarvitsee. Ja sen takia puhun nyt tosiaan 19 vuoden tilastoista, että vaikka mennään jo vuotta 2021, mutta ollaan vasta sen verran vähän tällä puolella, että ei ole vielä 20 vuoden tilastot ihan täysin valmiit. Ja tosiaan luomumaitotilojen tilanteesta sen verran, että siellähän on ollut tosi perinteikkäästikin tätä yhteistyötä ja sitä rehujen ostoa ja ihan mallikkaasti nyt monien vuosien ja joillain tiloilla jopa niin kuin vuosikymmenten ajan, mutta siellä tällä hetkellä niin ehkä näkyy osittain se sama mikä niin kuin ylipäätään, että nähdään maidon tuotanto ja etenkin nauta vähän siinä niin kuin ilmastopahiksena, mikä ehkä sitten on vaikuttanut näihin markkinoihin sen verran, että esimerkiksi tällä hetkellä niin Maito Suomen, eli joka toimittaa valiolle maitonsa, niin tiloja koskettaa tämä maidon sopimustuotanto, eli eläinmäärän kasvattaminen ei olekaan enää ihan niin itsestään selvää. Ja tietysti sitten, kun näillä tiloilla on myös itsellä peltopinta-ala kasvanut joka tilalla, niin se, että myös se on sitten niin kuin rehuomavaraisuus on kasvanut koko ajan ja eikä ehkä niin kuin pystytä nyt sitten samassa suhteessa taas kasvattamaan edelleen sitä eläinmäärää, vaan että siellä on paljon kiinni siitä, että voidaanko laajentaa, niin se, että mitä me ei sanoo, koska tiedetään, että ei tietysti jos ostajalla ei ole markkinoita, niin silloin on turha lisätä tuotantoa. Ja tosiaan niin kun tämän on puhun niin kun tavallaan lähinnä nyt sitten tästä hetkestä, että jatkostahan ei tiedä, mutta tosiaan tällä hetkellä tämä sopimustuotanto koskettaa kaikkia valiolaisia tiloja.
Sitten jos mennään ihan tuohon perusviljapuoleen, niin tosiaan tässähän on takana aika tämmöisiä, niin kuin, voiko sanoa, ylikuumentuneitakin viljavuosia. Eli siellä oli oikeastaan 15-19 vuosina, niin se meidän kotieläintuotanto kasvoi tosi paljon. Ja vastaavasti taas sitten luomumyllykauran hinta oli todella hyvä. Ja luomuviljan hinta oli muutenkin todella hyvä, mikä sitten teki sen, että sitä rehuviljaa ei taas niin tahtonutkaan löytää. Ja tosi paljon ostettiin ihan myös niin kuin maakunnan ulkopuolelta. Eli välillä oli sellaisiakin tilanteita, että oli tosiaan haasteellista saada ihan nuppikuormaakaan kasaan jostain. Eli tilanteet on muuttunut kyllä niin kuin tosi paljon nyt sitten niistä ajoista. Ja lisäksi tosiaan tähän sitten vaikuttaa se, että vuosina 17 ja 18 luomuun on lähtenyt paljon isoja kasvitiloja, eli sieltä on tullut enemmän sitä viljaa markkinoille. Ja tietysti sitten se, että kasvukaudet on ainakin täällä meillä päin nyt ollut muutamana vuotena aika niin kuin kohtuullisia tai 19 vuotena jopa niin kuin erittäinkin hyvä. Eli viljan satotasot on ollut jo niin kuin omilta pelloilta tosi korkeita. Eli rehuomavaraisuus on kasvanut sitten sitäkin kautta. Eli tällä hetkellä niin kuin voi sanoa, että luomurehukauralle niin ei ole ollut kyllä niin kuin kysyntää oikeastaan ollenkaan, ellei ole sitten ollut tämmöistä voimassa olevaa yhteistyösopimusta jonkun luomukotieläintilan kanssa. Että jos sellaisenaan aikoo niin kuin rehukauraa myydä, niin haasteellista on, että ennemmin sitten miettisin ja tarjoisin noille rehufirmoille, että mikä heillä on sitten tarpeena. Ja oikein välillä tulee myös sitten luomuruista markkinoille. Ja tosiaan, kun tietysti monella kasvitilalla saattaa olla aika pieniä eräkokoja sitä ruista varastossa, tai sitten tietysti ei ole luomumyllyrukiin hinta ei ole ollut tyydyttävällä tasolla, niin niitä on tarjottu myös sitten rehukäyttöön. Eli Suomessahan on vähän sitä, että ei ole sitä rukiin rehukäytön sellaista kulttuuria, mikä on taas esimerkiksi Tanskassa aika voimakkaana. Että jos ajattelee tanskalaisia luomumaitotiloja, niin siellä lähinnä niin kuin viljelyteknisistä syistä, niin viljellään ruista paljon ja saattaa esimerkiksi kolmasosa kaikesta viljasta, mitä syötetään luomulypsylehmille, niin olla ruista. Eli siinä on ehkä vähän tämmöinen kulttuurinen kysymys ja voi olla myös sitten lajikkeita ehkä, missä voi olla jotakin niin kuin maittavuuteen vaikuttavia tekijöitä. Mutta tosiaan tällä hetkellä täällä meillä niin ei ole varsinaisia hehumarkkinoita luomurukiille, että tiedän tiloja, jotka täällä meilläkin on sitä käyttänyt muuhun viljaan niin kuin sekoitettuna, mutta varsinaisesti niin kuin tämmöisiä niin kuin markkinoita sille ei oikeastaan ole. Eli tällä hetkellä luomuviljalla niin se on lähinnä se vehnä tai sitten ohra, mistä ollaan kiinnostuneita. Ja aika monella on tosiaan se tilanne, että on sitä viljaa omasta takaa, että isompi tarve koskettaa sitten muita kasveja. Ja sitten jos mennään tuonne valkuaispuolelle, niin siellä tilanne on tietysti paljon niin kuin haasteellisempi. Eli tällä hetkellä tosiaan luomumaitotilat ostaa lähes kaiken rypsin, pavun ja herneen joko Etelä-Suomesta tai sitten on käytössä näitä teollisia valkuaistiivisteitä, joita esimerkiksi sitten hankkia ja Kinnusen mylly valmistaa Suomessa ja Lantmännen taas tuo sitten Ruotsista. Eli tämä on sellainen, mitä niin kun joka tila ostaa jotakin näistä. Eli kaikki ei pakosti syötä esimerkiksi hypsiä, mutta voi olla sitten se, että siellä on esimerkiksi isot määrät papua tai hernettä ruokinnassa. Ja tietysti hypsin siemenen käyttöön liittyy tietysti siinä mielessä vähän haasteita, että se ensinnäkin pitää tietysti saada rikottua se jyvä,
Mutta sitten sen jälkeen, niin jos siitä ei sitä öljyä puisteta, niin siinä se rasvan määrä nousee helposti aika suureksi. Etenkin jos on paljon kauraa siellä ruokinnassa, niin sitä ei kauheasti suosita. Et se on ehkä enemmän vähän semmoinen niinku toissijainen tapa, että jos ei ole muuta vaihtoehtoa, niin silloin voidaan syöttää rikottuna. Ja sitten mitenkä sen öljyn sieltä tosiaan sitten on mahdollisuus saada pois, eli osalla luomumaitotiloista on tämmöisiä omia tilatason puristamoja. Ne ei sinänsä niin kuin, ei ole mitään ihmeellistä tekniikkaa, mutta vaatii tietysti niin kuin lämpöisen tilan ja sillä lailla paikan sille puristamiselle. Eli tämmöiset tilat sitten mieluusti niitä hypsiä ostaa. Tai sitten tosiaan voi käyttää esimerkiksi salakuden öljynpuristamolla puistettavana. Toki siitä työstä niin joutuu maksamaan ja lisäksi saa sitten vielä sen öljyn jättää sinne, että sekään ei aina ihan niin kuin kauhean edullista ole. Tai sitten tosiaan koittaa myydä sitten näille puistamoille, jotka myy sitten sen hypsipuisteen taas sitten edelleen näille kotieläintiloille. Ja tosiaan häkkäpapu on sellainen, että se on niin kuin sitä ostettaisiin enemmän kuin mitä tällä hetkellä on saatavissa. Eli siitähän tulee tuolta Etelä-Suomesta meille. Käyttömäärät on luokkaa niin kuin 1-2 kiloa per lehmä per päivä. Eli jos puhutaan tuommoisesta keskimääräisestä luomumaitotilasta, joka meillä on, niin 100 lehmän karjassa, niin se tekee kuitenkin ihan tuommoisen hekkakuormallisen vuodessa, mitä sitä sitten sieltä etelästä meille tuodaan. Ja tosiaan tällä hetkellä se saatavuus on ollut sillä lailla haasteellisempaa, että pavulle on sattunut kyllä todella monta huonoa vuotta nyt sitten putkeen, ja tietysti vielä tämä kuivuus on nyt sitten verottanut sitä satomääriä myös, että se on vähän semmoinen kysymysmerkillä, että mikä se saatavuus sitten on jatkossa. Ja varmaan niin kuin, no, viljely on täällä meillä niin kuin riskialtista, että ehkä niin kuin, no, kyllä on varmaan tästä myös kokemuksia ja mielipiteitä, mutta että ehdottomasti eniten sitten semmoisilla pelloilla, jossa sitten on mahdollisuus se lämpösumma vaatimus saavuttaa, ja tietysti myös sitten vähän miettiä se, että jos tuntuu, että kasvukausi siltä näyttää, niin onko sitten lähistöllä kotieläintiloja, joka voisi sen tehdä esimerkiksi sitten koko viljasäilöhehuna, jos siltä alkaa näyttää. Että viljely on täällä meidän alueella haasteellista. Sitten herneessä siinä tietysti sille samanlailla on niin kuin hehukäytölle tarvetta, mutta siinä on taas sitten vähemmän valkuaista kuin mitä pavussa. Ja sitten lisäksi sen tietysti kun viljelyteknisesti on helpompaa siitä ottaa hyviäkin satomääriä. Ja sitten taas se, että monella luomumaitotilalla tai luomukotieläintilalla on itsellä sitten ainakin seoksina sitä hernettä muiden viljojen joukossa. Eli ei ole ihan niin haluttua tavaraa kuin mitä se papu, kun sitä tosiaan monesti on tiloilla sitten edes niissä seoksissa niin vähän niin kuin omastakin takaa. No sitten vähän otin tuosta hinnoittelusta huomioitavaa, että mitä sitten tilojen välisessä kaupassa pitää ottaa huomioon. Eli monesti multakin kysytään, että mihin hintaan nyt on myyty tilojen välisessä kaupassa luomuraaka-aineita, niin kyllä aika usein sanon, että hyvä lähtökohta on noin Pyhin ja Maaseudun tulevaisuudessa julkaistavat nämä luomuviljan hinnat. Eli se on ainakin semmoinen niin kuin aika objektiivinen lähtökohta. Ja tietysti se, että kyllä se laatu pitäisi siellä huomioida. Eli se, että sillä on kuitenkin ruokinnallisestikin aivan eri arvo sille tilalle, joten silloin siitä yleensä ollaan sitten myös valmiita maksaan. Tai ainakin sanotaanko niin, että
on sitten myös se, että niin kun on mahdollista saada sille tuotteelle löytää se paikka. Esimerkiksi jos ajattelee jotakin köykästä hehtolitrapainoltaan kevyttä luomukausaa, niin sille on taas tosi hankala tällä hetkellä kyllä löytää ostajaa. Ja tietysti sit se huomioitaan myös, että aika usein näissä tilojen välisessä kaupassa niin rahti maksetaan joko puoliksi ja puoliksi, tai sitten voi olla, että ostaja itse noutaa, niin siinä mielessä niin siinä on sitten mahdollisuus säästää verrattuna sitten taas, jos myy muualle teollisuuteen esimerkiksi. Ja kun puhuin vielä tuosta laatuhinnoittelusta, niin halusin ottaa tämän eri viljojen energia-arvot. Eli tästä pystyy nyt vähän niin kuin harkoimaan sitä, että esimerkiksi hehtolitrapainolla, että sillä on kyllä niin kuin tajuttoman iso vaikutus tuolla tuohon kauhean energiaan, että onko siellä energiaa niin kuin matalampaa kuin mitä säilöehussa vai onko siellä oikeasti mahdollisuus saada ruokintaan sitä energiaa lisää. Ja tässä nyt myös näkyy sitten se, että minkä takia se kauha ei tosiaan tällä hetkellä ole valitettavasti kauhean kauppa haluttua tavaraa. Ja sopivasti kauhan kuvia täällä. Yes. Sitten vähän säilöehusta. Eli sinänsä niin kuin tarvetta säilöehualalle voisi olla, mutta tämä on kyllä niin kuin tosi riippuvaista siitä sen kasvitilan sijainnista. Eli se, että onko siinä niin kuin fiksun etäisyyden päässä sitten kotieläintila, joka sen nurmen tai koko viljasäilöehun sitten siellä omalla tilallaan voisi hyödyntää. Eli se on kyllä niin kuin tosi iso asia se sijainti. Ja myös sitten toi, mikä vaikuttaa, niin kyllä se lohkokoko, eli se, että helposti jos on isoja ajosilppuiketjuja, niin ei pystytä millekään kauhean pienille niin lohkoille tulemaan tai ei tulla mielellään. Tietysti se kokonaispinta-ala, että tietää, että minkälaista määrää siellä olisi mahdollisuus saada. Ja kyllä yksi on se peltolohkon pinnan tasaisuus, että siellä niitä kiviä ei ole, että se helpottaa sitten paljon ja säästää koneita. Ja on tosiaan myös sitten semmoistakin yhteistyötä, että myydään ihan niin kuin laidun alaa. Eli on tosiaan niin kuin mahdollista, että kotieläintila voi haluta sitten laidun alaa omien lohkojen läheisyydestä tai tiedän semmoisenkin, jolla on niin kuin isompaa alaa niin kuin kasvitilalla muualta, niin sitten viedään vähän niin kuin etälaitumille sinne. Et tosiaan tässä on niin kuin mahdollisuuksia on, jos sattuu vaan niin kuin oikeat tilat ja tarpeet kohtaamaan. Ja säilöehunurmen laatuvaatimuksista sen verran, että kyllä niin kuin mä huolehtisin myös sitten siitä, että jos sinne tullaan sinne lohkolle painavilla korjuukoneistoilla, niin siellä pitää kyllä silloin olla sitä satoa, että mitä tullaan korjaamaan, että ei tavallaan tarvitse niin kuin turhan takia sitä lohkoa altistaa esimerkiksi sitten sille tiivistymiselle. Ja yksi iso asia on sitten se nurmen lajisto, että jos siellä on kauhean niin kuin rikkaisia nurmia, niin ne ei ole kyllä kauhean haluttuja. Että siellä voi tosiaan sitten pahimmassa tapauksessa ainakin naudoilla sitten tulla noita poikima- tai laidunhalvauksia. Ja tietysti mietittävä myös sitten nuo kasvilajit, eli ei mieluusti esimerkiksi mesikkää sinne säilöehunurmiin. Eli mesikkä pilaantuessaan voi tämmöistä niin kuin kumariinia sinne sitten nurmiin aiheuttaa tai säilöehuun, eli ei mieluusti sitä. Ja myöskään esimerkiksi sitten tämmöiset vanhat ruokonatalajikkeet, esimerkiksi hetu, joka on tämmöinen karkealehtinen, niin ei ole kauhean toivottu, samaten niin kuin isot määrät vaikkapa sitä koiranheinää siellä nurmissa. Eli voi mennä myös sitten ihan tämmöiselle niin kuin lajitasolle tämä, että mitä siellä sitten toivotaan. Mutta tämäkin on tietysti sitten semmoinen asia, että kannattaa olla sitten yhteydessä molemmin puolin, että jos kiinnostusta on tiloilla, niin sitten se, että olisi sitten mahdollisuus ehkä suunnitella ja tietää ainakin etukäteen, että mitä siellä sitten kasvaa.
minkälaisia korvauksia tässä säilöehomyynnissä sitten on käytetty. Eli nämä on nyt lähinnä sellaisia, mitä mä oon niin kuin koonnut, että mitkä on ollut niin kuin toteutuneita hintoja, että minkälaisiin niin kuin on päädytty. Eli tietystihän se pitäisi oikeasti olla, että olisi ne tuotantokustannuslaskelmat siellä pohjalla, että pystyisi sitten niistä niin kuin tietämään, että mitä se hehun tuotanto sitten oikeasti maksaa. Pystykaupoissa, jos kotieläintila on itse korjannut sen hehun, niin voi olla, puhutaan tällaisista suuruusluokista, että kotieläintila on voinut maksaa vaikka 50-100 euroa hehtaarista tai 5-10 euroa paalista tai sitten luovuttanut vaikkapa lantaa sitten vastineeksi. Ja sanotaanko, että kyllä nämä on niin kuin sellaisia jo noin summat, että niin kuin siellä pitää sitten sitä kasvustoa olla, että tuota hintaa on maksettu. Sitten jos on myyty ihan säilöehua korjattuna, eli paalia tai sitten irtona aumasta tai siilosta, niin luomupaalin hinta on ollut, toki tähänkin tietysti vaikuttaa paljon se kuivaine, että mikä siellä on, että mikä tulee kuivainekilon hinnaksi, mutta paalin hinta on ollut luokkaa 25-40 ja tai sitten irtorehun hintaluokkaa 30-50 euroa tonni, että tota hintaluokkaa. Ja tietysti siellä nyt on, ensinnäkin pitää huomioida se, että jos kasvitila korjaa se rehun, niin tietysti säilöntäaineen pitää olla luomuhyväksytty, jotta sitä voi sitten luomukotieläintila käyttää. Ja tietysti se, että niin kun, jos viljan kohdalla pitäisi ottaa vielä enemmän sitä laatuhinnoittelua käyttöön, niin säilörehun kohdalla se on kyllä niin kun, sillä laadulla on vielä isompi merkitys. Eli huonolaatuisella säilöehulla, niin jo oikein huonona hehuvuotena sen voi saada kaupaksi, mutta sitten taas niin hyvänä tai kohtuullisena vuotena, niin ei. Et siellä on aika kovat laatuvaatimukset ihan sillä säilönnällisellä laadulla ja sitten taas ihan sillä niin kun muulla sitten arvolla, että mikä siellä on ne sulavuudet ja mikä on esimerkiksi valkuaistaso. Eli siellä ne vaatimukset on tosi kovia. Ja tietysti niin kun säilöehusta niin pitää ehkä huomioida tosiaan se, että en nyt lähtisi niin kun suin päin tekemään, korjaamaan isoja aloja aumaan, jos mulla ei olisi mitään hajua ostajasta. Eli se, että etukäteen olisi sitten niitä sovittuna, niin tietäisi vähän sitten sitä, että mikä tilanne siellä myyntipuolella on. Ja tietysti tässähän on vähän se, että kun on hyvä hehuvuosi, niin sitten se on sitten kaikilla muillakin hyvä ja tarvetta sille ostettavalle ei niin ole. Mutta sitten taas, jos on huono säilöehuvuosi, niin silloin kyllä monesti jo nämä kotieläintilat itse jo silloin kesäaikaankin kasvukaudellakin jo lähestyy kasvitiloja, jos tietävät, että toinen on luomussa, että onko sun viherlannoituslohkoilla korjattavaa, että voisiko mahdollisesti saada käydä korjaamassa. Että tosi niin kuin vuodesta riippuvaista. Tässä itse asiassa on kuva yhden luomukasvitilan lohkolta, missä luomukotieläintilallinen on hehua korjaamassa. Mutta joo, kyllä niin tosiaan yhteistyön hyödyistä, niin kyllähän se antaa niin kuin molemminpuolisesti joustoa siihen omaan viljelyyn ja tilan näkökulmasta, että on sitä hehua saatavissa ja voi olla lähempänä kuin mitä omilta pelloilta, että jos on ihan siinä naapuria tai samalta kylältä luomukasvitilaa ja sama sitten vaikuttaa tietysti siellä lannanlevitykseen, että ei tarvitse pakosti omille etäpelloille asti lähteä lietevaunun kanssa kulkemaan. Ja sitten taas kasvitilan näkökulmasta, niin tietysti työmäärä jakautuu ja on sitten taas mahdollisesti niin kun tulee myytävää myös sitten niille nuormivuosille ja mahdollisuuksia saada lantaa ja ravinteita. Ja tietysti jos tämmöiseen niin kuin pidempiaikaiseen yhteistyöhön lähtee, niin kannattaa tehdä näitä kirjallisia sopimuksia. Eli tietysti miettiä se, että esimerkiksi nurmista, että montako satoa siellä korjataan. Ja jos niitä korjataan 2, niin kuinka sitten ne ravinteet korjataan. Eli onko tosiaan esimerkiksi lantaa tulossa vastineeksi.
sitten oikeasti se nurmen laatu siellä, miltä, onko kuinka uudistettu, mikä siellä on se kasvitilanne, onko rikkoja, miltä siellä näyttää. Ja yksi iso juttu on kyllä noi siemenasiat, eli se, että jos siellä tulisi, että luomukasvitilalla olisikin vahingossa mennyt sitten jotakin sellaista siementä sinne peltoon, minkä olisi pitänyt olla luomua ja se onkin ollut tavanomasta, niin se, että onko siinä vaan niin kuin, tuleeko siinä sitten jotakin markkinointikieltoa vai mitä on, niin se on myös yksi huomioitava juttu, mikä pitää ottaa huomioon. Ja tietysti sitten se, että samalla lailla kun kasvitila ei voi myydä sitä SV1-viljaakaan tai palkoviljaa tai öljykasvia tai muuta luomuna eteenpäin, niin samalla lailla sitten, että niitä ei voi myydä myöskään tässä tilojen välisessä kaupassa. Että SV2 on poikkeus, sitä saa tilojen välisessä kaupassa myydä, mutta SV1-lohkojen satoa ei. Ja tietysti se kirjallinen yhteistyösopimus, se pitää olla aina, että jos sillä täytetään sitä luomukasvitilan 30% myyntikasvivaatimusta, niin silloin pitää olla aina voimassa oleva yhteistyösopimus ja se myös sitä allekirjoitettuna ja lähetettynä ELY-keskukseen. Jes, siinä on yhden luomuviljelijän kommentti, että yhteistyöhön ei kannata lähteä, jos ei toivo toiselle osapuolelle vilpittömästi hyvää. Se on varmasti aivan hyvä lähtökohta tähän ja kyllä mä niin kuin kehottaisin, että kannattaa olla niin kuin molemmin puolin, olitte sitten itse karjatilallinen tai kasvitilallinen, niin yhteydessä niihin muihin naapuruston ja oman kylän tiloihin, jotta tietää, että minkälaisia ajatuksia siellä muilla on ja olisiko siinä mahdollisesti sitten, niin kuin, pystyisikö yhteistyötä tehdä sitten tämän osalta myös. Kiitos. Oliko tästä tilojen välisestä kaupasta kysymyksiä tai kommentteja? Tiedän, että siellä on ainakin muutamaa luomukotieläintilallista kuulolla, niin onko teillä minkälaisia ajatuksia? Tosiaan vielä niin kuin sitä kyllä niin korostaisin, että kyllä niin tavallaan no, tilanteet on muuttunut, että ehdonvaraisuus on tosiaan kotieläintiloilla kasvanut, mutta että kyllä se aika paljon kiinni siitä sijainnista ne sitten mahdollisuudet, että kuinka siinä lähellä on muita ja tosiaan on sitten mahdollisuus näillä vähän erikoisemmilla öljykasveilla tai sitten palkoviljoilla mahdollisuus saada sitten myyntiä täällä oman maakunnan sisällä, että Kuikan alueellahan on kyllä niin kuin tosi hienoja esimerkkejä siitä tosi toimivasta ja todella tiiviistäkin yhteistyöstä kasvitilojen ja kotieläintilojen välillä. Mä voisin ottaa tämän härkäpavun kohtaa vielä. Laitakaa se kaiuttimen kiinni. Yes. Niin sanoa, että se härkäpapu olisi oikeasti ihan suotavaa viljeltävää, mutta toki riskit meidän alueella menee noiden erikoiskasvien luokkaan, eli pitäisi saada maahan ennen 15.5. Ja sitten se, jos näyttää siltä, että ei saa puitua, niin sekin päätös pitäisi tehdä hyvissä ajoin, jos siitä meinaa saada niin kuin ruokinnallisia arvoja, hyviä sellaisia esiin. Eli sekään ei ole ihan itsestäänselvyys, että jokainen kasvusto niistä kelpaa sitten sinne kotieläinpuolelle. Ja meillä on meidän alueella niin tällä hetkellä selkeästi kontu, se paras lajike, joka toimii, jos on toimijakseen. Eli eloperäiset maat ei suositeltavia, mutta sitten jos löytyy savimaita, niin kyllä. Ja sitten pitää myöskin huolehtia siitä, että siellä ei ole niitä valvatteja, ohrakkeita, juolavehnää, jotka vie kyllä satotasoa ja
se pelto näyttää joltain muulta. Ja viime kesänä esimerkiksi Suomen alueella aika paljon tuli tarkastuksia näille härkäpapumaille, joissa sitten, nimenomaan EU-tarkastuksia, joista sitten tuli aikamoisia rapsuja myöskin. Eli siellä tulkinnat on aika rajut tämän rikkakasvien osalta tällä hetkellä. Että ei se siinä mielessä kauhean kannustavaa ole härkäpapua viljellä, mutta kyllä sen pitäisi onnistua. Ei ehkä joka vuosi, mutta kuitenkin. Ja se vaikka ei onnistukaan, jos saa härkäpavusta hyvän vihreän massan, niin siinä on tosi paljon typpeä sinne maahan ja se on erittomainen esikasvi seuraavalle kasville. Eli saksalaiset on laskenut, että 180 euroa tienaa härkäpavun viljelyllä, vaikkei sitä saisi sieltä pellosta puitua tai korjattua millään tasolla, vaan joutuisi murskaan, niin se arvo, mikä sillä on esikasvina. Jep, että sinänsä niin kuin hukkaan se vuosi, papuvuosi siellä ei mene, mutta että tosiaan sadon kanssa on ollut haastavia vuosia lähiaikoina ja toisaalta tietysti sitten siemenkustannus. Siemenkustannus on tietysti jonkinlainen. Toki taas siellä sitten hieman nämä peltokasvipalkkiot ja muut sitten tukee myös sitä. Yes. Ei mitään, mennäänkö sitten peltotuotteista vähän eteenpäin sinne jalostuspuolelle ja Eevan puheenvuoroon. Ole hyvä. Kiitos. Näkyykö? Kyllä näkyy. No niin, puhutaan sitten toisenlaisista markkinoista, eli suoramyynnistä ja sitten vähän sitä katsotaan, että miten sitten luomutiloilla voitaisiin lähteä jatkojalostamaan. Minkä takia sitten lähteä suoramyyntiin luomutilalla, niin se voi olla tilan koosta johtuvaa. Eli on sen verran pieni tila, jotta sieltä ei niitä rekkakuormia tai nuppikuormiakaan tule tuotetta markkinoille. Tai sitten ei ole näitä kotieläintiloja, joillekaan sitten, jonka kanssa tehdä yhteistyötä. Tai sitten se voi olla myös tämmöinen halu kokeilla jotain uutta, lähteä oppimaan uutta, ihan samoin niin kuin noiden erikoiskasvienkin kanssa, mutta tässä lähdetään oppimaan vaan uutta sitä, miten toimitaan kuluttajien kanssa tai miten toimitaan sitten näiden ammattikeittiöiden kanssa tai ravintoloiden kanssa tai sitten ihan verkkokaupan kautta myymään sitten tuotteita. Otin tuohon pikkasen tilastoja, se on aina hyvä pohja lähteä siitä miettimään, minkälaista alueella jatkojalostus on ja kaiken kaikkiaan se luomuelintarvikkeita valmistaa tai tuo maahan tai varastoi reilu 700 yritystä oli Ruokaviraston luomuvalvontaraportissa 2019 tuo luku. Se oli vähän reilu 750 taisi olla se määrä. Ja jos katsotaan tuota vasemmanpuoleista kuvaa, niin siinä näkyy elintarvikejalostajat, eli jotka jalostavat tuotteitansa vähän pidemmälle ELY-keskuksittain ja tuolla ympyröitynä on Etelä-Pohjanmaa. Ja näiden elintarvikejalostajien niin kuin ihan samalla lailla kuin luomuviljelijöidenkin määrät aina vaihtelee vuosittain ja tuolla ollaan tuolla alle 20 kappaleen lukumäärissä tällä hetkellä 2019 ja sitten tuo oikeanpuolimmainen kuva kuvaa sitä, että kun maatiloilla jalostetaan tai valmistetaan elintarvikkeita, eli se oli tämmöistä niin kuin alhaisempaa jalostusta, niin siellä määrä on tuommoinen arviolta 15 2019 ollut. Eli ihan mahdottoman
suurta määrää. Etelä-Pohjanmaallakaan ei näitä jalostajia ole, eli varmasti mahtuisi mukaan, kun ajatellaan sitä, että kuitenkin tällä hetkellä eletään tämmöistä aikaa, jolloin kaikki tämmöinen lähiruoka ja lähellä tuotettu ruoka on ollut tärkeää. Mistä luomua sitten ostetaan? Tämä on Luomu Suomessa 2019 esityksestä ja luomun ostopaikkoina. Tietysti niin kuin monen muunkin ruoan tai lähiruoan ostopaikkoina, niin ruokakauppa on ollut se kaikkein suurin, mistä me kaikki yleisimmin sitä luomutuotetta käydään ostamassa. Ja toreilla käy tuommoinen vajaa kolmannes, ja sitten taas erikoiskaupat ja maatilat, ne on tuolla 16-13% korvilla. Ja 19 vuonna renkaat on vielä olleet 5% tietämillä ja verkkokauppa tuommoisen 4% ja ruokapiiri 4% tietämillä. Mutta niin kuin tuossa todetaan tuossa Pro Luomun esityksessä, niin yksittäisille toimijoille se suoramyynti voi olla jopa merkittävin myyntikanava. On monia tämmöisiä tiloja, jotka on suuntautuneet suoraan tähän suoramyyntiin, taikka sitten voi olla sellaisia, jotka täydentää sitä suoramyyntiä, tilalta myyntiä, renkaiden kautta tai verkkokaupan kautta tai ruokapiirien kautta. Ja kauppojen luomuvalikoimiin toivotaan eniten lisää lihaa, mikä tietysti tiloille tuottaa jonkun verran hankaluuksia. Tiedän kyllä, että tämmöiset paikalliset kaupat on jonkun verran ottaneet ihan tuottajiltakin suoraan, mutta siinä on omat haasteensa. Mutta sitten leipä ja muut viljatuotteet on sellaisia, mitä myös kauppojen luomuvalikoimiin toivottaisiin lisää. Ja jos suoramyyntiä lähtee miettimään tilalla, niin silloin kannattaa näihin Pro Luomun esityksiin, mitä tuolta netistä löytyy, niin tutustua. Siellä on hyviä esityksiä ja tutkimuksia siitä, että miten kuluttajat, mistä he haluavat ostaa, mitä he haluavat ostaa, niin se on hyvä taustamateriaalia sille. Tuohon kattelin vaan, että minkälaisia renkaita täällä Pohjanmaan alueella on, eli aika paljon löytyi tuommoista luomulaakso.fi-sivulta, joita osasin tänne Etelä-Pohjanmaalle sijoittaa. Siellä voi varmasti olla enemmänkin, sillä tuolla tuommoinen 3 pistettä on, että ehkä ihan kaikkia niitä hoksannut, taikka sitten niitä ei kaikkia sieltä löytynyt, mutta aika paljon rekorenkaita tuosta jo löytyy, eli jos sitten semmoinen markkina rako kiinnostaa, niin sinne sitten kannattaa liittyä rekoon ja lähteä sitten sieltä vähän katselemaan, että minkälaisia tuotteita paikkakunnalla on tarjolla tai rekossa on tarjolla ja mitä siellä sitten väki haluaa ostaa. On monta tapaa tuottaa luomuelintarvikkeita, eli ihan tämä tämmöinen tuotteiden kauppakunnostus tai vähäinen käsittely, mitä itse asiassa monikin maatila toteuttaa ihan pelkästään sillä, että kuivataan viljaa omassa kuivurissa, niin sehän on tämmöistä vähäistä käsittelyä, niin sitä kauttakin osa tiloista tuottaa näitä tuotteita tuonne suoramyyntiin tai eteenpäin kauppoihinkin. Sitten on tämä alhaisen jalostusasteen valmistustoiminta, mihinkä pitää ilmoittautua ELY-keskukseen. Ja sitten vielä vähän eteenpäin portaita, niin on tämä luomuelintarvikkeiden jatkojalostus, jota sitten valvoo Ruokavirasto. Ja tässä erona on luomuelintarvikkeiden jatkojalostuksessa se, että sitten siihen tulee myöskin jotakin muuta kuin tilalla tuotettua tuotetta siihen elintarvikkeeseen, eli se muuttuu sillä lailla vähän monimutkaisemmaksi. Lähdetään ihan tuosta tuotteiden kauppakunnostuksesta ja pakkaamisesta, eli sehän on ihan tätä normaalia toimintaa, mitä tiloilla tehdään. ELY-keskus valvoo sitä ihan siinä samassa luomutarkastuksessa, kun teille kaikille tehdään se
Ja tuota, se on omalla tilalla tuotettujen jalostamattomien maataloustuotteiden tuottamista, pakkaamista ja niiden merkitsemistä luomutuotetuksi. Eli silloin kun tapahtuu tämmöistä tuotteiden kauppakunnostusta, pesua, kuivaamista, niin silloin se on tätä yksinkertaisinta. Esimerkiksi perunoiden pesu ja turvetus, pakkaaminen säkkeihin, vähittäispakkauksiin tai sitten myöskin merkitseminen luomutuotetuiksi perunoiksi on tätä, ja kananmunien tai hunajan pakkaaminen ja merkitseminen luomutuotteeksi, ja esimerkiksi viljan ja yrttien ja marjojen kuivaaminen on myöskin tätä. Ihan tällaista yksinkertaista, ja tuota, perunatilat, vihannestilat, marjatilat, yrttitilat saattavat toteuttaa sitä ihan tällä periaatteella. Nappasin tuolta netistä ihan tämmöisen elävän esimerkin, eli Pohjois-Pohjanmaalla Mikon luomuperuna myynnissä. Ja he pakkaavat, kauppakunnostavat, tuottavat siis, pakkaavat, kauppakunnostavat perunaa ja tuota, myyvät sitä sitten kaupan kautta. He myyvät suoraan tilalta ja sitten verkkokaupan kautta. Heillä on hyvät Facebook-sivut, sieltä voitte käydä sitten katsomassa tuolta hakusanalla Mikon luomuperuna. Siellä on hauskoja videoita myöskin siitä luomuperunan viljelystä, ja sitten sieltä kautta pystyy sitten myöskin tuota osallistumaan sillä lailla siihen tilan toimintaan tai tutustumaan tilan toimintaan. Ja tämä tietysti tukee sitä tilan myyntiä hienosti sitten. Mutta he on tuottaneet monta kymmentä vuotta luomuperunaa kauppaan, myyvät sen sitten muutaman kilon pusseissa tai 2 kilon pusseissa tai 5 kilon pusseissa tai 10 kilon pusseissa. Tämä on sitä semmoista kauppakunnostusta ja pakkaamista. Miten sitten tämmöistä aloitetaan? No, se on hyvin yksinkertaista. Kuvaus luomusuunnitelmassa riittää, eli siellä sanotaan, että tuota, tilalla tuotetaan perunaa ja se myydään suora myyntinä. Ja mitään tämmöistä erikseen tehtävää ilmoitusta elyyn ei tarvitse, eli tähän samaan tarkastukseen, mikä kesällä tai talvella suoritetaan, niin tämä tulee. Ja muuta kuin luomutuotantoehtojen pakkausmerkintävaatimukset tulee koskemaan sitten tietysti tuotetta ja oman elyn tunnusnumero, eli Etelä-Pohjanmaan tunnusnumero tuo 111. liitetään siihen tuota pakkaukseen, koska luomutuote, joka pakataan, siinä pitää olla tuotantoehtojen mukaiset pakkausmerkintävaatimukset. Eli siellä pitää olla tämmöinen lehtimerkki, koivulehtimerkki, vihreä merkki, ja sitten siinä samassa visuaalisessa kentässä maininta siitä, että on tuotettu Suomessa, ja tuo oman elyn tunnusnumero. Tuohon tulee muutos tuohon pakkausmerkintään 22 vuoden alusta. Se korvataan maininnalla Suomen maataloudesta, eikä tuotettu Suomessa. Sitten tietysti pitää tutustua siihen, että tarvitseeko tila ilmoittaa elintarvikehuoneistoksi. Tuossa on linkkejä, jos semmoista tarvetta on. Tai sitten selvittää ihan kunnan terveystarkastajalta, että onko siihen tarvetta. Sitten myöskin pakollisiin pakkausmerkintöihin pitää tutustua, eli että on pakkausmerkinnät oikein, jotka tietysti tulee sitten tuolta ihan normaalin elintarvikelainsäädännön kautta. Ja sitten myöskin, että tarvitaanko omavalvonnan kuvausta vai onko vaan tämmöinen, tai tarvitaanko omavalvonnan kuvausta vaiko sitten omavalvontasuunnitelmaa. Mutta nämä on sellaisia asioita, joita sitten kunnan terveystarkastajan kanssa kannattaa käydä läpi tai sitten tutustua noihin. Ruokaviraston sivuilla on aika hyvät ohjeistukset siitä, että minkälaiset
minkälaiset mitä tarvitsee tehdä, kun lähtee alkutuotannossa elintarvikkeita tuottamaan. Tuossa on vielä noita merkitsemisvaatimuksia, eli siellä pitää olla tosiaan se koivunlehtimerkki ja siellä sitten tämä FI-eko ja sitten oman elyn tunnus ja sitten tuo tuotettu Suomessa tällä hetkellä, mutta sitten se tulee muuttumaan tuohon mainintaan EU:n maataloudesta tai sitten siellä on mahdollisuus mainita maan nimi Suomen maataloudesta tai Suomen ja Etelä-Pohjanmaan maataloudesta, jos kaikki maatalousperäiset raaka-aineet on tuotettu kyseisessä maassa tai kyseisellä alueella. Ja tämä tulee sitten tosiaan 22 vuoden aikana muuttumaan, mutta näitä vanhoja pakkausmerkintöjä voi vielä käyttää sinne 22 vuoden aikanakin, kunnes sitten nämä pakkausmateriaalit, varastot loppuu, niin siihen on annettu siirtymävaihetta. Sitten lähdetään katsomaan sitä, että jos lähdetään pikkasen enemmän jatkojalostamaan, eli hiukan muutetaan sitä tuotteen luonnetta. Ei enää olekaan pelkkää kauppakunnostusta tai pakkausta tai kuivausta, vaan tehdään sille jotakin muuta. Mutta se edelleen tapahtuu sen tilalla tuotettuun tuotteen kanssa. Sitä käsitellään ja merkitään luomutuotetuksi. Ja erona sille sitten sille luomuelintarvikkeiden tuottamiselle on se, että tässä vielä tosiaan ei tule muiden toimijoiden luomutuotteita mukaan siihen jatkojalostukseen. Jos sinne tulee sitten muiden tuotteita, niin sitten siirrytään tänne elintarvikkeiden valmistuksen puolelle. Alhaista jalostusta on esimerkiksi, jos tilan omien viljojen viljoja jauhotetaan, tehdään ryynejä, hiutaleita, joko tilan omassa myllyssä tai sitten se voi olla yhtä hyvin rahtimylly, missä teetetään. Sitten jos perunoita tai kasviksia kuoritaan, pilkotaan, ryöpätään, eli jotakin muuta kuin pelkästään kauppakunnostetaan ja pakataan, niin silloin mennään tänne alhaisen jalostuksen puolelle. Ja esimerkiksi marjatilalla haluttaisiin pakastaa, eli elintarviketermein jäädyttää marjoja ja myydä sitten niitä pakasteina, niin silloin ollaan täällä alhaisen jalostuksen puolella. Myös sellainen tilanne, että tilalla on eläintuotantoa ja sitten halutaan teurastamosta palautettua lihaa myydä eteenpäin, niin se on tätä tämmöistä alhaista jalostusta. Yleensä alhaisen jalostuksen tuotteisiin ei sekoiteta mitään muuta kuin sillä tilalla tuotettuja tuotteita, mutta täällä on kaksi poikkeusta, on tämä leivän valmistus ja sitten yrttisuolan valmistus. Leivän valmistus on haluttu ottaa tänne, jotta sitten esimerkiksi luomuleivän leipominen, ruisleivän leipominen onnistuisi tilalla ja siellä on poikkeus, että voidaan käyttää vettä, suolaa ja tuorehiivaa sen omien jauhojen lisäksi. Mutta esimerkiksi mehuja ei voida valmistaa siten, että siihen lisättäisiin sokeria, vaan mehut pitää sitten vaan puristaa ja myydä ilman sokeria. Silloin ollaan vielä täällä alhaisen jalostuksen puolella. Luomuraaka-aineita voidaan sekoittaa, kun ne on sillä tilalla tuotettu ja voidaan tehdä raasteita eri juureksista vaikka tai yrttejä sekoittaa, tehdä myslejä viljoista, marjoista ja soseita. Ja yrttisuolan valmistus oli se toinen, mikä oli poikkeus, eli siellä saa siihen yrttisekoitukseen tai yrtteihin sitä suolaa sekoittaa. Sitten voidaan valmistaa viiliä omasta juuresta
Ja sitten tietysti nämä pakkaamiset ja merkitsemiset luomutuotteiksi valmistuksen jälkeen kuuluu tietysti tähän ketjuun. Tilan tuote voi käydä ulkopuolella. Sitä voidaan rahtityönä esimerkiksi palotella, sekoittaa, jäädyttää, pakata. Se ilmoitetaan vaan, tehdään sopimukset alihankkijoiden kanssa ja ilmoitetaan sitten ELY-keskukseen. Tässä on yksi esimerkki Keski-Suomen puolelta, Nojosniemen tila. He tuottaa esimerkiksi tämmöistä hevihärkätuotemerkin alla kokonaista härkäpapua ja sitten rouhittua härkäpapua. Ja heillä on myöskin viljelyssä kauraa, tyrniä ja musta herukkaa, mutta tämä päätuote, joka menee suoramyynnin kautta tai kauppoihin, niin on tämä hevihärkä. He myy tuotteensa S-ryhmän tai K-ryhmän kautta Keski-Suomen alueella. Sen takia tämä on täällä alhaisessa jalostuksessa, että siellä tehdään tätä rouhetta. He jatkojalostaa tuotteensa itse siellä tilalla. Heillä on omat rouhintalaitteet ja pakkaavat siellä. Sitten mulla on toinen esimerkki, tämmöinen Kumpusen tila Petäjävedellä, samoin Keski-Suomessa. Tila myy jalostettuja viljatuotteita, jauhoja, ryynejä, hiutaleita. He viljelee pellollansa luonnonmukaisesti kauraa, ohraa, ruista ja vehnää ja myllyttää sitten taas viljan ulkopuolella Konneveden ja Ylöjärven myllyissä hiutaleiksi, ryyneiksi ja jauhoiksi ja sitten pakkaavat vähittäispakkauksiin ja myyvät osittain suoraan tilalta, mutta sitten heillä on tämmöinen Petäjävedellä tämmöinen suoramyyntipiste, jossa myydään myöskin heidän tuotteitaan ja sitten ruokapiireissä ja rekoissa Keski-Suomessa. Ja sitten mulla oli esimerkkinä myöskin Hautamäki Highland, eli Alavuudelta haikkutila. Ja tässä oli hyvin tämä ketju kuvattu, eli miten eläimen polku kulkee laitumelta lautaselle. Eli kasvaa tietysti tilalla ja sen jälkeen lähtee sitten Hahtolan liha Oy:n tilateurastamoon ja sitten siellä Hahtolan liha Oy tai Rantalan liha Oy tai Laidun Hereford leikkaa, pakkaa, jauhelihan osalta pakastaa lihat ja sitten purkittaa säilykelihan. Ja tämmöinen lihan käsittely, kun se tapahtuu tuolla ulkopuolella ja palaa sitten takaisin tilalle, niin kuuluu vielä tähän alhaisen jalostuksen valmistustoimintaan. Eli heillä on tila myymällä, sitten heillä on myyntipisteitä Alavuudella ja Ähtärissä ja sitten he myy rekojen kautta. No miten sitten mukaan tämmöiseen alhaisen jalostuksen valmistustoimintaan? Tuotteiden myymistä ei voi aloittaa luomuna ennen kuin tämä tuotantosuunta on tarkastettu ja hyväksytty. Ja siitä on merkintä luomutodistuksessa. Eli tässä vaiheessa pitää vähän jo ennakoida sitä, että nyt me ruvetaan jatkojalostamaan pikkasen enemmän sitä tuotetta. Eli muutetaan sen tuotetun tuotteen luonnetta. Ja lomakkeet ja liitteet, joita tarvitaan siihen ilmoittautumiseen, palautetaan omaan ELYyn. Eli sinne tarvitaan luomusuunnitelma alhaisen jalostuksen osalta ja sitten ilmoittautumislomake 1, jolla kaikki luomutilat on alun alkaenkin ilmoittautuneet valvontaan. Ja sitten liitteeksi 1E eli elintarvikkeet alhainen jalostus. Ja nehän löytyy tuolta Ruokaviraston sivulta sieltä, mistä muutkin lomakkeet ja ohjeet löytyy. Ja sitten jos joku muu tekee jotakin tuotteelle tilan ulkopuolelle, eli
esimerkiksi sitten teurastaa tai palottelee tai jauhaa tai paketoi tai mitä sitten pakastaa, jäädyttää, niin sitä kutsutaan luomutermein alihankinnaksi. Ja se on ihan sitä samaa alihankintaa kuin esimerkiksi jos joku teistä kuivattaa viljansa jollain toisella tilalla kuivurissa, toisen tilan kuivurissa ja edellyttää samanlaista kirjallista sopimusta, alihankintasopimusta kuin tämä kuivuritoimintakin. Sopimukset tehdään kaikkien alihankkijoiden kanssa, eli esimerkiksi teurastamo, lihan leikkaamo, pakkaamo voi olla, että joudutaan tekemään useita sopimuksia. Ja se alihankkijan tekemä rahtityö tarkastetaan sitten osana tätä luomutilan toimintaa. Nämä tarvitaan nämä sopimukset sen takia, että täällä alihankkija sitten sitoutuu noudattamaan luomusäädöksiä. Eli siellä ELY saa ilmoituksen siitä, että kuka toimii alihankkijana, mitä se tekee, kuka vastaa niistä, mitkä on nämä käsiteltävät tuotteet, mitä siellä käsitellään, ja sitten Ruokavirasto puolestaan tarkastaa tämän alihankkijan toimipaikat. Esimerkiksi myllyn tai teurastamon tai pakkaamon ei tarvitse kuulua luomuvalvontaan itsenäisenä toimijana, vaan ne menee tavallaan tältä luomutilan kautta valvontaan. Ja vaikka sitten tämä mylly tai teurastamo kuuluisikin ihan itsenäisenä toimijana sinne luomuvalvontaan, eli he tuottaisivat luomutuotteita itsekin, niin joka tapauksessa tämä sopimus tehdään. Ja sitten taas tämä valvonta hoidetaan sitten sieltä Ruokaviraston kautta siinä sen myllyn tai teurastamon itsensä valvonnan yhteydessä sitten myöskin alihankkijan valvonta. Tuotteissa omistajuus ja vastuu säilyy siellä luomuviljelijällä, eli päämiehellä, jos ja ajatellaan näitä vaikka viljoja, jotka käy siellä myllyssä ja ne jauhetaan siellä ja ne tulee takaisin viljelijälle, tai sitten esimerkiksi teurastamossa ja siellä lihan leikkaamossa ja pakkaamossa, niin se omistajuus ja vastuu säilyy siellä luomuviljelijällä, vaikka se eläin teurastetaan ja se leikataan ja pakataan sitten näissä alihankintayrityksissä. Ja alihankintasopimusmalli on ihan tosiaan se sama, mikä löytyy sieltä Ruokaviraston sivuilta, mikä tehdään myöskin, jos esimerkiksi tehdään tämmöinen kuivurisopimus. Ja jos on toinen luomutila yhteistyötilana tai alihankkijana, niin myöskin toisen luomutilan kanssa se tehdään, ihan niin kuin siinä kuivurikuviossakin. Tuossa äskeisessä mainittiin tämä Konneveden mylly, niin esimerkiksi heillä ei ole omaa itsenäistä toimintaa luomun osalta, eli he ei tuota mitään luomutuotteita, vaan he on sitten luomun valvonnassa ihan tämän Kumpusen tilan kautta ja sitten niiden muidenkin luomutilojen kautta, jotka sitten siellä jauhattavat. No sitten mennään eteenpäin ja sitten jos haluttaisikin tehdä jotakin sellaista tuotetta, josta raaka-aineita tulisikin tilan ulkopuolelta, niin silloin lähdetään luomuelintarviketuotantoon mukaan, jatkojalostukseen mukaan. Ja luomuelintarvikkeeksi kutsutaan sellaista tuotetta, joka on tuotettu pääosin, eli yli 50% maatalousperäisistä aineosista. Ja sitten näiden maatalousperäisten aineosien on oltava vähintään 95% luonnonmukaisesti tuotettuja. Eli luomuelintarvikkeen, kun puhutaan oikein luomuelintarvikkeesta, niin sen ei tarvitse olla 100% luomua, vaan se
pitää olla vähintään 95% luomua maatalousperäisten ainesosien osalta. Ja sitten nämä maatalousperäisistä aineosista loput 5% voi tietyin edellytyksin olla tavanomaisia maataloustuotteita. Siellä on sellainen positiivilista siellä luomutuotantoehdoissa, missä kerrotaan, että mitä nämä 5% voi olla. Elintarviketuotantoon lähdettäessä tehdään myöskin luomusuunnitelma, ja siinä ideana on se, että tämä jatkojalostaja tunnistaa sen oman toimintansa, omassa toiminnassaan luomun kannalta kriittiset kohdat, eli missä se luomuisuus saattaisi olla vaarassa, ja osoittaa ne toimenpiteet ja tämmöiset varotoimet, joilla sitten varmistetaan, että tuotteiden luonnonmukaisuus säilyy koko sen ketjun ajan, minkä se luomun elintarvike kulkee sieltä raaka-aineesta sitten tuotteeksi. Tässä nyt voisi olla esimerkkinä vaikka Sysmän luomuherkut. He valmistaa kotimaisesta viljasta myslejä, ja sitten siellä on mukana tämmöisiä kasvisviljapihvejä, ja itse he tuottaa kauraa, vehnää, ruista ja nurmia, mutta sitten heidän tuotteissaan käytetään sitten marjoja ja hedelmiä ja hunajaa ja ruokosokeria, on myöskin rypsiöljyä ja tämmöisiä tuotteita, joidenka tuominen tähän jatkojalostusprosessiin sitten on se syy, miksi he on sitten siellä luomuelintarviketuotannon puolella valvonnassa. Ja luomusuunnitelmaan tosiaan tehdään tämmöisiä kuvauksia, missä se tuote kulkee. Myöskin alihankkijoista kerrotaan niin paljon kuin tiedetään niiden tuotantopaikoista ja niiden toiminnasta ja sitten siitä omasta toiminnasta. Ja sitten sinne myöskin kirjataan toimenpiteitä, jolla sitten varmistetaan se, että luomusäädöksiä noudatetaan. Ihan samalla lailla tässä elintarvikepuolella tehdään alihankkijoiden kanssa sopimuksia kuin tuolla alasinjalostuksenkin puolella. Sitten varotoimenpiteitä kirjataan myöskin sinne luomusuunnitelmaan, eli miten siellä sitten estetään se luomutuotteen sekoittuminen tai vaihtuminen. Ja myöskin kerrotaan niistä puhdistustoimenpiteistä, joita sitten toteutetaan esimerkiksi varastointipaikoissa tai sitten siellä tuotantoketjussa, esimerkiksi teurastamoissa. Siellä on ideana se, että luomutuotteen pitää säilyä luomuna ja sitten sen täytyy olla ajallisesti tai paikallisesti erillään tavanomaisista tuotteista. Eli jos lähdetään vaikka teurastuttamaan sitten luomueläintä, niin yleensä teurastamoissa luomueläin otetaan sinne linjastoon ensimmäisenä aamulla, kun on kaikki vielä paikat puhtaina, ja sen jälkeen sitten otetaan niitä tavanomaisia eläimiä sinne, eli pidetään ne niin kuin ajallisesti erillään. Ja luomusuunnitelmaa sitten päivitetään aina, kun toiminnassa tapahtuu muutoksia. No, tähän lähdetään mukaan sillä lailla, että ilmoittaudutaan nyt puolestaan Ruokavirastoon luomuvalvontaan, ja edelleenkin sillä lomakkeella 1, mutta sitten elintarvikepuoli liitteeksi liitetään tämmöinen elintarvikkeet liite lomake, jossa kerrotaan sitten, että minkälaisia tuotteita luomuelintarvikkeeksi aiotaan valmistaa. Sitten siihen liitteeksi tarvitaan myöskin tämä luomusuunnitelma, josta äsken oli tuossa juttua, ja sitten näitä sopimuksia näiden alihankkijoiden kanssa. Tämä on aika pitkä prosessi, eli ilmoitus kannattaa jättää hyvissä ajoin ennen toiminnan aloittamista. Siinä tehdään ihan alkutarkastukset ja tuotantokertomukset ennen kuin sieltä tilalta voi mitään luomuna myydä. Ruokavirasto tekee päätöksen luomuvalvontajärjestelmästä
luomuvalvontajärjestelmää hyväksymisestä ja sen jälkeen sitten, kun tulee tieto siitä, että toiminta on luomuvalvontajärjestelmää hyväksytty, niin sen jälkeen sitten elintarvikkeiden jalostaja voi myydä valmistamia luomutuotteita luomuun viittaavin merkinnöin. On myös mahdollista tuottaa tämmöisiä tavanomaisia, mutta luomuainesosia sisältäviä tuotteita. Eli kaikkien ei tarvitse olla luomuelintarvikkeita. Tässäkin tilanteessa pitää kuulua luomuvalvontaan, mutta sitten luomutunnusta ei saa käyttää. Tässä tavanomaisessa luomuainesosia sisältävässä tuotteessa on oltava yli 50% maatalousperäisiä ainesosia, ihan niin kuin tuossa luomuelintarvikkeessakin, mutta sitten maatalousperäisten luomuainesosien osuus voi olla pienempi kuin se 95%. Muuten koostumusta ja sitten lisäaineita koskee ihan samat säännökset kuin luomutuotteitakin. Ja täällä pakkausmerkinnöissä ilmoitetaan sitten luonnonmukaisesti tuotettujen ainesosien määrä prosentteina maatalousperäisistä ainesosista. Eli siitä se näkyy vaan siellä tuoteselosteissa tai pakkausmerkinnöissä, että siinä on luomutuotteita, luomuainesosia. Mitä muita vaatimuksia siellä luomuelintarvikkeissa tulee vastaan, niin siellä on raaka-aineiden ja apuaineiden GMO-kielto. Siellä ei myöskään saa käyttää ionisoivalla säteilyllä käsiteltyjä tuotteita tai ainesosia. Ja sitten tämmöinen aromin palautus eli add-back-menetelmien käyttäminen on kielletty. Eli jos esimerkiksi luomumehusta prosessin aikana häipyy tätä makua, niin sitä ei voi sitten palauttaa niin kuin luontaisillakaan aromeilla takaisin sinne mehuun. Tätä tarkoittaa tämä aromin palautus, add-back. Lisäaineiden ja apuaineiden käyttöä on rajoitettu ja aromiaineiden on oltava luontaisia. Ja sitten ideana on se, että valmistuksen kannalta vain välttämättömät aineet sallitaan siellä. Eli pitäisi olla tämmöisiä mahdollisimman yksinkertaisia tuotteita. Kirjanpitovaatimuksia on sitten siellä, että tavara erien mukana seuraa aina näitä luomuasiakirjoja. Tiedetään varmasti, että nämä raaka-aineet ja muut apuaineet, lisäaineet, mitä ne on, että ne on luomuhyväksyttyjä, jos niiden tarvitsee olla luomuhyväksyttyjä ja sitten myöskin siellä pitää olla näitä rahtikirjoja ja muita tämmöisiä saateasiakirjoja näiden mukana, jotta pystytään sitten tarkastuksessa varmistumaan siitä, että raaka-aineet ja tarvittavat muut apuaineet on ollut vaatimuksien mukaisia. Sitten kirjanpito, eli kirjanpidossa pidetään kirjaa oikeastaan ihan samalla tavalla kuin pidetään luomutilallakin, eli niistä saapuvista eristä ja varastossa olevista eristä ja lähtevistä eristä ja hukkaprosenteista tai hukkaeristä. Ja sitten siellä lasketaan myöskin tasetta ihan samalla lailla. Tuossa vielä tuolta luomutuotantoehdoista kertauksena ihan vähän sitä, että mitä siellä sitten minkälaisia vaatimuksia vähäisen käsittelyyn, minkälaisia alhaisen jalostusasteen valmistustoimintaan ja muuta, muiden elintarvikkeiden valmistukseen, kenelle ilmoittaudutaan ja pitääkö olla erilaisia sitoumuksia, ilmoituksia. Kiitos. Tuossa oli tuo Luumolaakson, mistä löytyi noita rekoja, niin sen osoite ja sitten tuolta uutta kasvua luomusta Satakunnassa olevasta hankkeesta. Jos jatkojalostus kiinnostaa, niin siellä on hyvät sivut jatkojalostuksen ja luomuelintarvikevalmistajaksi ryhtymisen osalta, että siellä voi käydä katselemassa lisää. Tuliko kysymyksiä?
Kiitos Eeva monipuolisesta esityksestä. Mä luulen, että mä oon aika hyvä kattaus monelle nyt sitten tästä, että minkälaisia mahdollisuuksia siellä sitten voisi olla siinä tilalta suoramyynnissä ja jatkojalostuksessa, niin hyviä esimerkkejä oli sun esityksessä. Onko jollakin suoramyyntiä, myykö joku kauppaan, myykö joku suoraan rekoon tai onko teistä joku sellainen, kun en ihan nyt nimien perusteella osaa sanoa teistä tunnista. Ei taida olla. Jees, jos ei tästä tule kysymyksiä sen enempää, niin meillä olisi tämän illan kattaus tässä ja tosiaan toivotaan kovasti, että pystyttäisiin järjestämään sitten mahdollisesti näitä yhteisiä opintomatkoja tai sitten muita koulutustilaisuuksia myös sitten, että mistä teille tulee, niin kuin on kiinnostusta herää tai on semmoista ajankohtaista, että katsotaan niitä, sitten me koitetaan Feijon ja Virjon kanssa niitä kehittää ja miettiä sitten, että mitkä on ajankohtaisia asioita ja aiheita. Mutta kiitos Kurikan kaupungille, että olette mahdollistanut nämä koulutukset ja tosiaan mä laitan täältä tuon tallennuksen pois, niin koitetaan saada myös tämä